Tervetuloa Marvel Podcast Suomeen, jossa me olemme Venom. Ossi Kuvakarju olen minä ja toinen Venom on Leffahullu Nikke ja mä oon aivan sekaisin. Okei, Musta tuntuu, että päivän elokuva, eli Venom Last Dance, sai mut niin sekaisin, että mä en edes tiedä enää, että miten podcasteja aloitetaan. Mutta ei anneta sen häiritä meitä. Te tiedätte kyllä, mikä täällä on meininki. Eli minä, Ossi Kuvakarju ja ystäväni Leffahullu Nikke jutellaan taas Marvelista. Käydään läpi Marvel-maailman tuoreimmat uutiset ja huhut. Sitten katsotaan vähän, että mitäs Marvel-kuulumisia meillä on. Ja sitten tietenkin käydään päivän pääruokaan. Eli Venom The Last Dance-elokuvan arvostelu. Leffahullu Nikke, mikä meininki? hyvä meininki, kiitos Ossi. Tai no, kyseessä on Sonyn leffa, josta puhutaan, niin siinä ja tässä onko se kuin hyvä se meininki, mutta ihan hyvä meininki kuitenkin. Ja tosiaan, jos nyt joku ei tiedä tätä tyyliä, millä me aina uusista leffoista tehdään, niin ensin ilman spoilereita höpötellään ja sitten vasta kunnolla spoilaten kaiken näköistä, koska tässäkin leffassa oli asioita, mitä ehkä joku haluaa oikein spoilereiden kanssa kuulla, kun kaksi Marvel-hullua juttelee. Ja tosiaan, elokuva tuli nyt perjantaina ensi-iltaan. Ihan varmaan en tiedä, koska tämä jakso tulee ulos, mutta me käytiin katsomassa se, Ossi, heti perjantaina ja meikäläinen pari päivää aikaisemmin, koska meillä Turussa ystävällisesti järjestettiin lehdistönäytös, jossa pääsin tämän katsomaan jo pari päivää ennen ensi iltaa. Ja kuten Ossi sanoi, niin tuttuun tapaan kyllähän meillä on aimaannos Marvel-maailman uutisia ja puhuja, mikä itse asiassa itseäni vähän yllätti, kun tuossa niitä katselin, koska ei sitä ole kuin pari viikkoa kai, kun me viimeksi nauhoiteltiin, vai mitä siitä on. Ja nyt taas on tullut kaiken näköistä uutista ja huhua, mistä meikäläinen ajatteli, että olisi ihan hyvä ehkä vähän höpötellä myöskin. Ja jos sitten jotain muuta kuulumista, onko jompikumpi lukenut tai kenties katsonut jotain Marvelia tai pelannut, ostellut, mitä näitä kaikkia tuttuja juttuja on. Mutta tosiaan ennen kuin me hypätään siihen pääaiheeseen ja Venom The Last Danceen, kolmas Venom-leffa. Olisiko uskonut, että tästäkin tulee trilogia? Näin vaan on käynyt. Jep. Mutta ennen siihen menoa, niin puhutaan vähän Marvel-maailman uutisista ja huhuista. Kyllä. Anna Kyllä, tulla vaan. Olen yhtenä korvana. hyvä. Korva Lähdemme mies liikkeelle. kaiken ties. Onko sillä herkät korvaat? Herkät korvaat. Anna tulla vaan. Päästään joskus kotiin nukkumaan. No niin, hyvä. Mä luulen, että sä oot kotona. Nyt vaan. Totta. Mä itse asiassa olen. Joo. Siis No, tää leffa oli niin käsittämätön, että mulla on pää ihan sekaisin. hienoa. Ensimmäisenä huhuna on sellainen, että Sonyn, hyvin alkaa, Sonyn tämä Silver Sable-projekti ei olekaan kuollut. Ja se on takaisin tuotannossa Sonylla. Yeah. Tämä projektihan oli alun perin joskus 2018, jolloin kerrottiin, että Sony teki tällaista elokuvaa kuin Silver and Black. Ja se olisi käsittänyt sitten Silver Sablein ja Black Catin ja heidän seikkailujaan. Ja se jossain vaiheessa päätettiin perua kokonaan. Ja siihen oli kiinnitetty Old Guard-elokuvan ohjaaja Gina Prince Bythewood ohjaajaksi ja sitten käsikirjoittaja olisi ollut Lindsay Beerin ilmeisestikin.
Ja he päätti jossain kohtaa, että ei siitä tule yhtään mitään tällaisesta, mutta nyt tämmöinen tuttu insider Daniel Richman oli kertonut, että Silver Sable-projekti on jälleen kerran työn alla. Tästä ei kerrottu enempää, että onko kyseessä sitten elokuva vai kenties TV-puolelle. Ja alun perin ainakin tämä oli tarkoitus olla se, että tämä kertoo tämä hahmo juuri, tai tämä elokuva juuri tästä Silver Sableista, eli Silvia Zablinovasta, joka sitten jäljittää Felicia Hardia, joka on siis Black Cat. Koska tämähän on tätä Sonyn Marvel-maailmaa, Spider-Man-hahmoja, niin Spider-Mania me ei oltaisi tietenkään nähty, yllätys, yllätys, mutta silloin huuttiin ainakin, että siihen projektiin olisi ollut mahdollisesti kuulunut sekä Skorpioni, Tarantula, Kameleontti sekä Tombstone ja huhun mukaan mahdollisesti jopa Norman Osbornia. No, Ja tämä olisi ollut sitten jonkunlainen alkutyö tällaiselle eräänlaiselle niin kuin, naispuoliselle ryhmälle, johon olisi kuulunut sit myös Spider-Womania, Jackpottia, Stunneria ja Duskia. Mutta sen enempää ei tosiaan kerrota sitten, että onko nyt tämä uusi Silver Sable-projekti sitten täsmälleen tämä sama, että onko se vaan nyt sitten uudestaan otettu työn alle kuitenkin, vai onko se muokkaantunut täysin eriksi. Miten mieltä Ossi on tästä asiasta, ja kuinka paljon sä tiedät, mikä hahmo on Silver Sable? Mä oon joskus kauan sitten lukenut jotain siitä, koska mä en muista juuri mitään. Mä olen pelannut juuri PS4 Spider-Mania, ja siinähän Silver Sablella on merkittävä osuus, ja siitä kautta niinku tuttu hahmo. Toi onhan niinku toi alkuperäinen idea, niin toi siinä Rise by the Book by Wood. Joka tapauksessa se ohjaaja oli niin varsin niinku pätevä. Old Guard ainakin oli ihan hyvä, ja sitten toi Woman King oli erittäin hyvä leffa häneltä. Joo, se on ihan kyllä katsomisen arvoinen. Niin siinä mielessä, ja siis nyt kun mietin, niinku, jos Sony haluaa tehdä tämän Spider-Man-universumin ilman Spider-Mania, niin ainakin sentään niinku Silver Sable ja Black Cat on sentään sellaisia niinku, ei nyt ihan ehkä sankareita, mutta niinku antisankareita tai antipahiksia, joista oikeasti voisi tehdä niinku sellaisen parivaljakon tai hahmot, joita seuraa, joita vastaan ne voisi sitten niinku olla ne viholliset siellä. Et nyt se on ollut niin hämmentävää sillä, että mitä ihmettä ne on ajatellut. No, tietenkin mä näen webissä esiteltiin näitä sankareita myös. Ja samaan aikaan mua kyllä just ihmetyttää tämä näin, että kun me tiedetään, että millaista Morbiusta ja Madame Webbiä sieltä on päässyt läpi, niin mikä sitten oli se niinku, projekti Silver and Black, että mitä siellä on tapahtunut, että että tämä ei ollut mitenkään niinku, silloin pelastettavissa. Että sinänsä se tekee kyllä järkeä sillä, että ne katsoo taas, että ketä hahmoja on, ja sitten, että mitä jos yritetään vielä saada tää lähteä käyntiin, no, sehän tuskinpa ollaan ihan heti näkemässä sitä, että Sony näistä ideoistaan luopuisi. Ja toki me ei ole vielä päästy niihin heidän TV-sarjojensa pariin, että voihan se olla, että siellä onkin se heidän todelliset taitonsa, jos ei lasketa näitä Marvel Studiosin kanssa yhteistyöstä tehtyjä Spider-Mania tai Spider-Verse-elokuvia, että kuka tietää, että niin siellähän se voi olla se potentiaali, mutta joo, sellaista, että katsotaan nyt. Niin, kyllä se varmasti katsottua tulee, koska se on Marvelia. Se nyt on ihan varma.
Jep. mutta toivo elää, että Mm, Spider-Noir-sarja sitten olisi oikeinkin hyvä. Sitähän alettiin juuri jep. kuvaamaan tuossa, joten Totta. katsotaan millainen se sitten on. Sanotaan nyt, että en mä tätä järin odota, tai mua Mm, kiinnostaa nähdä kyllä Black Cat, että jep. se hahmo olisi pitänyt aikaa sitten saada jo niin kuin rakkautta Mm, Spider-Man-leffoissa. Nyt jep. nähtäväksi jää, että onko Black Cat tässä Silver Sabers, koska Black Cat-hahmohan on huuttu Spider-Man 4 myöskin, Niin, ja se on totta kyllä myös. katsotaan, että onko Mm. se sitten mahdollisesti tulossa. Ää, Tietenkin samaan aikaan Spider-Man 4 on niin paljon erilaisia huhuja, että se on mahdotonta sanoa, että mitkä niistä nyt on niitä ollut niitä paikkansa pitäviä. Mutta kyllä. joo, Ja kun puhumme Spider-Man 4, niin hypätään seuraavaan kyllä. uutisen. Seuraava uutinen liittyy Spider-Man 4, tai no itse asiassa moni uutinen. Otetaan tähän pikkusen koontia Spider-Man 4 uutisista. Ja joku aika sitten Tom Holland kertoi, että hän ja hänen tyttöystävänsä Zendaya olivat lukeneet käsikirjoituksen seuraavaan Spider-Man-leffaan ja sanoi, että he pitivät siitä todella paljon, mutta siinä on Mm, asioita, mitä pitää saada vielä toimimaan. Eli, jep. eli ei ollut täysin kelvannut sitten tälle parivaljakolle tai ainakaan Hollandille. Oli sitä mieltä, että täytyy tehdä niin kuin, faneille kunniallinen elokuva. Eli siksi pitää muutamia asioita vielä miettiä. Ja samalla hän kertoi, että hän haluaisi nähdä Miles Moralesin live actionina. Mm, Ja hän haluaisi, että hän voisi olla tämmöinen, vähän niin kuin mitä Robert Downey Jr. oli hänelle Spider-Man edellisen trilogian avauksessa, niin hän voisi sitten olla tämmöinen samanlainen mentori Miles mm, Moralesille. Ja sehän tietenkin kuulostaa todella hyvältä. kyllä. Sitten pikasena mainittakoon myös se, että Tom Holland juuri paljasti sen, että elokuva on virallisesti nyt tulossa ja Mm, kuvaukset alkaa ensi kesänä. Hän oli Jimmy Fallonin vieraana, jossa hän kertoi, että näin on. Sen lisäksi Holland kertoi, että hän oli tietoinen tästä, että Robert Downey Jr. tekee paluun Doomina, ja koska hänhän ei saa tunnetusti salaisuuksia pitää, niin tämän takia hän kyllä. oli vältellyt kaikkia pressiesiintymisiä, jotta hän ei vahingossakaan tätä kertoisi. Mutta hän oli kuulemma tiennyt tästä hyvin pitkään jo, joten oli kuulemma hyvinkin tuskallista, Mm. tämä asia. Mainitsiko hän jopa, että hän oli tiennyt asian pari vuotta? Sanoiko hän niin? Mm. Se on aika hurjaa, koska se on aina Ää, niin epäselvää, että milloin niin kuin, toi on päätetty, on. toi, että onko se Täällä on niin paljon näitä niin kuin, uutisia, mä yritän löytää täältä sen oikean, niinpä. missä Mutta siinä mainittiin kun juuri. etit, niin mä voin sen verran kommentoida vaikka, että tosi kiva kuulla, että niin kuin, projekti etenee siellä ja saadaan aina vähän tämmöistä konkreettista niin kuin asiaa. Ja, toi on mielenkiintoinen just toi yksityiskohta, että Tom Holland itse just niin kuin sanoo, että joo, että hän on lukenut hyvän käsiksen, joka ei kuitenkaan ole ihan vielä siellä, että se saa hänet kuulostaa silleen, niin kuin, että hänelläkin on standardeja, Mm-hmm. ää, toi puoli siitä, että niin kuin pitää tehdä faneja kunnioittava teos, niin no, mä oon aina sitä mieltä, että ei siitä nyt tarvitse välittää, että tekee hyvää ennen kaikkea, mutta se on varmasti niin kuin, tosi hyvää PR, se on sanottu tuolla lailla, että Mm, tietenkin tässä on se, että eihän me nyt tietenkään voida tietää, että onko Tom Hollandilla hyvä maku elokuvakäsikirjoitusten suhteen, että vaikka hän onkin on eri
taidot katsoa elokuvia ja näytellä niissä. Mutta siis tosi innostavaa. Sitten toi Miles Morales-kommentti, mä tykkään siitä paljon. Siis niinku, siinä on useita teitä, mitä voi Miles Moralesin kanssa tehdä, että voi niinku, mennä tällä alkuperäisellä Ultimate-tavalla, eli tehdään Death of Spider-Man, Spider-Manin Peter Parkerin kuolema ja sitä seuraa. Mutta nykyään tavallaan niin kuin yleisö on ehkä enemmän jo alkanut tottua se, että ne kuuluu samaan maailmaan ja ne toimii yhdessä. Niin kuin videopeleissä tiedetään, että tämä on meininkiä nyt tällä hetkellä sarjakuvissakin. Ja silleen, niin kuin, siinä olisi kyllä kieltämättä niin kuin, Valkokankaallakin omalla tavallaan niin kuin kaunista nähdä se sellainen niin kuin, tällainen veljeys heidän välillään ehkä ja tämmöinen justiinsa mentoriasemassa Tom Holland, joka myös sitten niin kuin auttaa siinä, että kun hän kuitenkin ikääntyy, hän on nyt 28-vuotias, eli kyllä niin kuin pitkään pystyy vielä Spider-Mania näyttelemään, mutta Spider-Manin tavallaan ei hän nuorena ikuisuutta pysy. Joten sitten kun hän alkaa silleen lähestyä vaikka jo 40, niin sitten tekee järkeä, että hän ei ole enää se niin kuin nuorin kostaja siellä, vaan että hän alkaa olla jo silleen veteraani. Ja siis mä tykkään, Marvelissahan aina sarjakuvissakin riipuutataan sitä aikaa, joina se hahmo pysyy ikuisesti niin kuin nuorena melkein. Mutta mä tykkäsin tosi paljon silloin, kun me nähtiin semmoinen vähän vanhempi Peter Parker sarjakuvissa. Se semmoinen niin kuin 30-40 ikäluokan oleva. Ja mun mielestä se oli tosi hyvä niin kuin semmoinen, että ei aina ole se nuori Peter Parker. Toki nyt esimerkiksi tämä uusi Ultimate-laini, mikä on menossa, niin siellähän on siis sellainen, että tämä Peter Parker on jo niin kuin, aikuinen ennen kuin vasta tämä hämähäkki puree. Hänellä on jo 2 lasta ja hän on jo tommoinen vanha 40 päälle oleva herrasmies, joka sitten saa vasta nämä hämähäkkivoimat, niin siinä tulee jo just semmoinen hieman erilainen twisti mukaan siihen, ja miten sitten, kun ei olekaan se sellainen nuori kuumapää Jannu niin sanotusti, joka nämä voimat saa, vai sitten on tämmöinen vanhempi, niin osaako sitä ajatella ihan eri tavalla näitä voimia. Ja pääuniversumissahan toi Spider-Man on tällä hetkellä just tämän Tom Hollandin ikäinen 28 yleensä, niin kuin, että se on vakiintunut ikään kuin siihen. Ja sitten, niin, joka on myös semmoinen, että välillä ihmiset unohtaa, että niin kuin, koska ne on tottunut elokuvissa näkemään Spider-Manin just niin kuin high schoolissa. Ja nyt tietenkin niin kuin viime elokuvassa oli just kiva, että siinä haettiin kollegeen ja oli just sitä, että niin. Ja se on myös mielenkiintoista, että pääsee näkemään Spider-Manin ikääntymisen, koska niin se iskee ihan eri lailla kuin se vaikka, että me nähtiin, miten Tony Stark ikääntyi, koska siinä ei ole samanlaista niin kuin, se ikääntyminen on niin erilaista nuorena, kuin se on sitten siinä keski-iän tienoilla, ainakaan jos ei tule mitään kummempaa kriisiä. Ja sitten niin, ja siis niin kun puhutaan näistä vanhemmista Peter Parker-versioista, niin pitää tietenkin muistaa niin kuin Spider-Versissä Jake Johnsonin niin kuin versio, joka on todella onnistunut ja hyvä, että totta kai niin kuin sitä ei pidä mennä imitoida sitten Tom Hollandin, että kuuluu tehdä ihan oma versionsa, mutta joo, kyllä mä innolla odotan. Kyllä, ehdottomasti. Ja kun nyt mä löysin sen uutisen, mistä mä puhuin aiemmin, niin ei ainakaan mainittu mitään aikaa, kauan hän tiesi Robert Downin palusta, mutta hän tiesi sen jo jonkun aikaa ja oli kuulemma vaikea pitää se salaisuus ennen kuin se sitten paljastettiin. Ja sen takia hän sanoi vältelleensä kaikennäköisiä pressiesiintymisiä jopa, koska hänellä on se maine, että hän kertoo asioita, mitä ei saisi vielä kertoa. Jep. Hypätään seuraavaan. Seuraava huhu liittyy Avengers Secret Wars-elokuvaan. Ja sieltähän me huhuillaan vähän väliä aina kaikkea, koska miksi ei. Tämä elokuva kiinnostaa todella paljon
paljon kaikkia, ja ne on ne seuraavat isot Avengers-leffat, ja Secret Wars ehkä vielä enemmän on se sellainen, mikä niin kun sen nimi on sellainen, että moni tietää jo heti sarjakuvista tämän tarinan, ja nyt huhu kertoo sen, että Secret Warsin huhutaan Thanoksen paluuta. Kyllä, mäkin näin sitten jotain otsikoita. Kyllä, Ja, jo kerro vaan. niin, ja sehän on aina niinku, hieno tapa niinku, sarjakuvissa ja muissa tällaisissa niinku, fantasia toimintatarinoissa näyttää sillä lailla uuden pahiksen mahti pistämällä se päihittämään se entinen suuri paha. Tai sitten vaihtoa se, että nyt onkin pakko liittoutua sen entisen vihollisen kanssa, koska muuten ei pärjätä sitä uutta vastaan. Ja sitten Niin. tietenkin, kun puhutaan Secret Warsista, kaikkea näitä Battleworld-maailmoja, mitä siellä on, niin kuin, varsinkin just tuossa tuoreimmassa Secret Warsissa, kaikki, jotka on lukenut sen, tietää, niin että siellä on kaikenlaisia erilaisia versioita, että periaatteessahan sitä ei tiedä, että onko tässä se sama Thanos, tai no periaatteessahan mehän nähtiin 2 eri Thanosia jo pelkästään Endgameissa, mutta että se olisikin hupaisa, jos tämä onkin se vähän rennompi Thanos, joka on niin, tuon T'Challan alainen What If-sarjassa, kaikenlaisia vaihtoehtoja löytyy sillä, että niin ja siis... että ei ole siihenkään takia sellainen uutinen, joka mua mitenkään niin kuin herättäisi minussa erityisemmin kyynisyyttä, vaikka sen voi tehdä myös tietenkin tosi tylsällä tavalla, mutta... Niin, sen sijaan enemmänkin se, että koska me nähtiin Thanos, ja niin kuin sanoit kahdesti, niin molemmat kuoli kuitenkin, niin siihen vaatii jonkunlaista aikamatkustusta taas, jos se olisi se sama. Eli olisiko se sitten jostain muualta taas joku toinen variantti? Nähdäänkö me mahdollisesti todella paljon variantteja juuri tässä Secret Wars-leffassa? Ja ne, jotka tietää tämän Jonathan Hickmanin Secret Wars-tarinan, niin tietää, että siinä Doom näytti kyllä Thanokselle paikan, että kumpi määrää ja miten se homma toimii, niin odotan innolla, jos tässä nähdään samanlaista matsia Doomin ja Thanoksen välillä, mitä tuossa sarjakuvassa nähtiin. Joo, se voisi olla hyvin. Mä en edes muistanut, että siinä Secret Warsissa oli Thanos, että mä en ole pitkään aikaa sitä lukenut, mutta pitää sekin jossain vaiheessa tässä vilkasta uusiksi. Mutta siellä on loppuvuodessa Marvel julkaisee uuden omnibuksen, missä on tämä Secret Wars kokonaisuutena. Tai siis se julkaistaan 2 omnibusta. Toinen on Secret Wars, joka sisältää sen Avengers ja eikös 2 Avengers-lehdessä ollut? Joo, Avengers niin, ja New Avengers. Kyllä. Niin ne tarinakokonaisuudet, mikä johti Secret Warsia, ja sitten siinä on Secret Wars. Ja sitten erillinen omnibus, mikä sisältää taas ne Battleworld-tarinat, mitä sitten oli useilla eri sankareilla. Joten semmoinen kannattaa hommata, vaikka jos haluaa päästä kärrylle tästä. Se on ihan hieno idea. Multa löytyy toki itseltäni jo se Secret Wars ja sitten paljon niitä erilaisia omia suosikkeja Battleworld-sarjoja sieltä. Että... No niin, sehän on hyvä. Ja Warzone ei löydy. No niin, koska no sitten meikäläinen alkoi digitaalisena tai luki siihen aikaan jo, kun nämä ilmestyi, niin ei ole tullut ostettu, niin ehkä lähden sitten onnibusseilema. Joo, lähden Ossia voikkaamaan onnibussilla. Kyllä, kyllä vaan. Aina Battleworldiin asti vielä. Kyllä, kyllä. Hypätään seuraavaan huhuun. Seuraava huhu kertoo, että Sony Pictures suunnittelee edelleen Sinister Six-elokuvaa. Siis miljoonatta kertaa, siis Sinister Six, niin kuin, erittäin mehukas idea, mutta siis ei, että kun se olisi niin paljon parempi, että se tehdään sen Spider-Manin kautta. Spider-Man yksi kerrallaan kohtaa niitä vihollisia, ja sitten elokuva, jossa se
ne liittoutuu ja joutuu Spider-Man ottamaan niitä yhdessä, taistelemaan niitä vastaan. Siis se on mun mielestä se tapa tehdä se, jos tekee semmoisen kunnon niin kuin Sinister Sixin, eikä esimerkiksi tee tätä, joka on siis loistava sarjakuva kyllä, tämä Nick Spencerin Superior Foes of Spider-Man, jossa on tämmöinen uusi Sinister Six, jossa on vain 5 jäsentä, jotka on niinku tämmöisiä totaalisia losereita. Siinä on Boomerang ja Beetle ja Overdrive ja Speed Demon ja Shocker. Ja ne on niinku, siis se on loistava kirja. Joo, se on yksi mun kyllä suosikkeja. Siis se on melkein niinku, jos tietää sarjan It's Always Sunny in Philadelphia suomeksi Elämää Philadelphiassa, niin se on melkein kuin ne olisi saanut supervoimat tyypit siinä. Se on niin just tällaisia täydellisiä tällaisia losereita. Että jos sille linjalle lähtee, niin sitten se voi tehdä suoraan niinku omaksi elokuvakseen, sellaiseksi komediaksi. Mutta siis muuten sitten, ja sitten jos niinku lähdetään niinku tällä nykyisellä Spider-Versillä, niin mä en ymmärrä, että siis eihän ne voi ajatella, että se on hyvä idea. Siis kukaan ei tykännyt Morbiuksesta, kukaan ei tykännyt Madame Webistä. Venomilla on faninsa, mutta eihän se nyt riitä yhtään minnekään. Ja ei se ole siis puutta vielä. No sekin vielä. Ja sitten niin kuin siis, no Craven nähdään sitten, että mitä se tekee. Niin kuin, onko se nyt se, kun siellä näkyy niin paljon verta, että nyt se on hyvä sen takia. Voi olla, tuskin, mutta kuitenkin. Ja sitten niin kuin, siis, kun muistaa edelleen sen Morbiuksen lopputekstikohtauksen, jossa se Michael Keaton tulee sieltä. Ja siis niin kuin, ne ei selvästikään handlaa tuollaista niin kuin, multiversumin jatkumoa, tai edes yhden multiversumin jatkumoa hädin toskin, niin siis sillään, mulla ei ole minkäänlaista lohtoa siihen, ellei just niin kuin kuulisi, että tulee joku semmoinen niin kuin oikeasti todella pätevä kirjoittaja ja ohjaaja, jotka saa oikeasti vapaat kädet tehdä siitä omanlaisensa. Mutta siis joo, mulla ei ole luottoa kyllä. Tai sitten Sony tarvisi jonkunlaisen Kevin Feigen, jonkun, joka pitäisi pikkusen lankoi käsissään, koska nämä on niin hajallaan, vaikka ne yrittää olla niin kuin samaa periaatteessa. Sitten siellä on kuitenkin kaikki irrallisia, ja nyt 3 Venom-leffaa nähneenä, niin mulla on vähän vaikeuksia niin aina, että tietääkö ne edes kunnon, mitä niissä aiemmissa on tapahtunut. Ne niin kuin, siellä niin kuin aika paljon niin kuin unohdetaan ne aiemman leffan tapahtumat periaatteessa, niin et oikein tiedä. Miettii sitä cameoa, joka Tom Hardylla oli No Way Homeissa, ja miten se niin kuin, siis ihan käsittämätöntä. Ja siis se, mikä niiden pitäisi, niin kuin, mä en käsitä sitä jatkuvaa, kun aina kuulee koko ajan sitä, miten paljon niillä on niitä ongelmia, miten sitten ne elokuvat niin kuin, silputaan, miksi sattuu, jotain sellaista niin kuin jatkuvaa reaktionaarista sellaista, että niiden pitäisi ymmärtää siis, niin kuin, ja se on totta kai niin kuin, tosi helppo tällaista, kun ei ole koskaan tehnyt elokuvaa, mutta niin kuin, siis se, että kun teillä on joku visio, te olette palkannut jonkun ihmisen sen toteuttamaan, niin luottakaa siihen, antakaa sen tehdä se, toteuttaa se niin teos, minkä hän haluaa, ja sitten katsokaa, mitä tapahtuu, koska selvästikään niin kuin, ei toi tommonen niin kuin mikromanagerointikaan siellä, niin kuin, tai isompi tommonen managerointi, niskaan hingittäminen, ei se selvästikään toimi niille. Että niin. Joo. Kyllä. Sellainen räntti tällä kertaa. Hyvä. Siirrytään jälleen seuraavaan. Nyt on ollut huhua taas siitä, että mahtaakohan tämä Marvel Studion Armor Wars toteutua vai ei. Ja nyt näyttää siltä, että tämä ei sanota, että se on peruntunut tai peruntumassa, mutta sitä on työnnetty vähän etämälle. Ja nyt halutaan keskittyä näihin jo niin kuin aiemmin kerrottuihin, mitä on tekeillä ja näihin. Ja sen jälkeen katsotaan vähän, mitä on tulossa. Ja nyt huhu kertoo, että Armor Warsin tiettyjä juonielementtejä saadaan nähdä
tässä Vision-sarjassa. Eli Okei. tiettyjä asioita siirrettäisiin tähän Vision-sarjaan, mikä on siis varmemmin tulossa. Mm, Ää, okei, todella erikoista. tota, Se on todella erikoista, varsinkin kun mun mielestä Armor Wars, mikä keskittyy taas Tony Starkin niin kuin, hänen jättämäänsä niin kuin, Perin, ja sen perintöön, väärinkäyttö. niin, ja sitten miten Rhodey sitten onnistuisi Mm, ja miten niin kuin, jos rikollista tietää tämän Armor Warsin, niin miten niin kuin muut lähtee havittelemaan tätä mm, teknologiaa itselleen, jne. Niin miten se sopii Visioniin? mm, Siis Vision tietenkin on MCUn puolella eräänlainen tämmöinen Tony Stark joo, jälkeläinen, sitä mutta kautta niinku, mä mut mitä, luulen, että se mitä ne justiinsa asiat se, Armor Warsissa olisi ollut sitten, niin mitä niin kuin niin, tähän sitten se, siirrettäisiin? sitä mä just mietin silleen, että niinku se Armor Warsin peruspremissi ei välttämättä sovi siihen, mutta sitten sellaisia elementtejä, jotka voi sopii, niin kuin, mun mielestä niin kuin, olisi todella mielenkiintoista nähdä Rhodin ja Visionin suhde, koska me tiedetään kuitenkin, että sen jälkeen kun, no ensinnäkin siis oli tämä hetki Age of Ultron ja Civil Warin välissä, jolloin he olivat molemmat Avengers-jäseneitä, mutta sitten he olivat siitä tiimistä ainoat, jotka jäi niin kuin tänne Tony Starkin tiimiin. Ja sitten Civil Warin jälkeen siis he olivat ainoat kolme niin kuin, kostajaa, Vision, War Machine ja Iron Man, joten siinä Mm. voisi olla niin kuin jotain, niin kuin ehkä vähän takaumaa heidän suhteettaan, mitä he siinä niin kuin oppivat toisistaan. Siinä on potentiaalia siinä mielessä näillä kahdella hahmolla. Mm. Sitten taas, että miten paljon sitä Armor Wars niin kuin, siinä on vähän silleen, että voisiko esimerkiksi olla semmoinen, että yhdistää vähän silleen, että me ollaan kuultu, että Ultron saattaa olla tulossa takaisin. Mitä Mm. jos Justin Hammer on se, joka Ultronin tuo takaisin, kun se yrittää, niin tyyliin hakkeroituu jonnekin Tony Starkin tiedostoihin, etsii metsästää niitä ja sitten vahingossa vapauttaa Ultronin sieltä. Niin jotain tällaisia ehkä voisi löytyä siitä. Mutta tuossa on kyllä todellakin niin kuin aina omat riskinsä, jos lähdetään tuolla lailla Mä oon nyt yhdistelemään. heti, mä oon nyt heti sitä mieltä, että ei muuta kuin Ossi kirjoittamaan Marvelille tätä, koska tämä kuulosti tosi hyvältä. Mä haluan, että tässä tulee tällainen Justin Hammeria mukaan, ai että kuule siihen, ja vähän Ultronia, ai että, ai että. Kyllä James Spader siis todellakin vahvistettiin, että hän tulee olemaan tässä Ultron-sarjassa mukana. Paul Bettany tietenkin myös mukana menossa. Showrunneriksi kerrottiin Terry Matalas. Joo. Ja tosiaan Armor Warsin palataan sen verran, niin Joo. Don Cheadleltä kysyttiin, että mikä on Armor Warsin tilanne, ja hän oli vastannut, että jos tiedätte, niin kertokaa mullekin. Yep. Sanoi, että hän ei nyt ole ihan täysin tiedä Marvelilla, mikä homma on tällä hetkellä, ja niin paljon kaiken näköisiä on muutoksia ollut, että saa nähdä, mitä tulee tapahtumaan, ja koska nähdään, mitä nähdään. Yep. Se on tosi mielenkiintoista sinänsä, että koska tosi moni näistä niin kuin, pitkäaikaisista MCU-näyttelijöistä sitten niin kuin, näissä uudemmissa elokuvissa on ollut myös tuottajia. Esimerkiksi niin kuin Hemsworth tuossa Thorissa ja Scarlett Johansson Black Widowssa ja nähnyt jotain huhuja, että ehkä myös Thunderboltsissa hän on ollut tuottajana, mutta niin, siis niin kuin EP-nä. Ja sitten tällaisia, mutta niin. Ja sitten niin kuin mietin just sillä, että miten ne ei ole niin kuin Don Cheadleä tavallaan, koska hänellä on kuitenkin kokemusta niin kuin myös täältä puolelta, niin ei ole ottanut mukaan siihen. Ehkä ei ole tarpeeksi Niin, iso nimi heidän mielestä, ettei ole otettu sit mukaan. Niin, vähän omituista. Mutta silleen niin kuin yleensähän se ei ole sinänsä, että näyttelijät ei tiedä, että missä mennään, että he odottaa monesti niin kuin sitä käsistä.
Ja voihan se tietenkin olla myös se, että Don Cheadle itse niin kuin tykkää, että hänen suhde Marveliin on se, että hän niin kuin odottaa sitä kutsua kuvauksiin ja sitten hoitaa sillä lailla tätä Niin, tai touhua. sitten kun miten Marvelilla tämä homma toimii, että vaikka nämä kaikki, mitä sä aiemminkin mainitsit, on saanut niin kuin, nimensä, että on tuottajina, mutta kuinka paljon he on tiennyt sit ennen, kun sit Mm, vasta kun kuvaukset jep. on niin kuin, lähtenyt käyntiin. Että se voi olla, että se lanka on vaan Kevin Feige ja hänen näillä muilla Mm, päätuottajilla, ja niin kuin, joo, se voi kyllä hyvin olla myös. sit ei näitä kerrota vaan vielä tässä Mm. vaiheessa, että mikä sitten on homma niin kuin eteenpäin. Öö, Hypätäänkö Mut seuraavaan? joo, siis mä sanon vielä sen verran jälleen Sano. kerran siis sen, että edelleen siis niin kuin Rhodey on se viimeinen näistä niin kuin edellisen vaiheen vanhoista konkareista, jotka ei ole saanut sitä omaa projektia. Ja että vaikka me ollaan nähty häntä Secret Invasionissa ja hyvin nopeasti tuossa Falcon and Winter Soldierissa, niin kyllä edelleen odotan sitä, että hän saa sen päivänsä. Ja jos ei se Niin, Armor Wars niin, toteudu, niin sitten jotain muuta kautta esimerkiksi, niin hänestä voisi tulla niin kuin Rhodista presidentti noissa leffoissa tai joku muu tällainen, hänestä voisi tulla niin kuin joku, että jos hän ei enää tavallaan pysy niin kuin tällaisena aktiivisena supersankarina, joku tämmöinen niin kuin yhdistävä mm, tekijä, uusi Nick Fury-tyyppinen mm, hahmo, että niin, koska kuitenkin se olisi kiva pitää hänet siellä mukana. mm, Joo. kyllä. Öö, Seuraava Mm. uutinen kertoo sen asian, mitä oikeastaan kaikki tiesi, ja se on se, Mm. että Blade ei ole tulossa ensi vuonna. Jep. Marvel siirsi Bladein pois julkaisukalenterista, mutta ne siirsi sen määräämättömään ajankohtaan, eli ei saanut uutta Mm. ajankohtaa. Joo, Eli ei. tosiaan nyt ei ole ollenkaan tietoa, mikä on Bladein tilanne. No se ei yllättänyt, että se ei tule ensi vuonna, koska eihän sitä ole alettu Joo, vielä ei. kuvaamaan, ja tiedä edes, ketä Mm. siinä projektissa on mukana. Ja on sanottu, että ne nykyään keskittyy tekemään 3 elokuvaa vuodessa, että Kyllä. niin sekin. Ja 3 on ensi vuodeksi jo tulossa, ja ne on kaikki kuvattukin, joten, tai niin kuin yhtä Mm. kuvataan vielä, mutta 2 niistä on jo kuvattu, niin Sepä se. ei sitten olisi mahtunutkaan ensi vuoteen, mutta ei siis siirretty vuodella eteenpäin tai 2, vaan nyt ei edes annettu Mm. mitään uutta aikataulua. Tämä projekti on monen mielestä ollut hyvin hankala, ja siinä on vaihtunut kaiken näköistä, ja moni epäilee, että lieneekö se leffa sieltä tulossa, ja sanonpa Mm. joku Blade olevansa ainoa oikea Blade, ei tule olemaan muita Bladeja, ellei nyt väärin muista, ei puhuta siitä sen enempää, mutta My Time to Shine Hello kertoi, Scooperi siis kertoi, että Blade ei ole kyllä vielä niin kuin kuollut, Mm. eikä haudattuna, että tämä vaan siirtyy nyt eteenpäin määrittelemättömän aikaan, sillä Marvel nyt keskittyy enemmän ilmeisesti muihin. Mä Mm. toivon, että me nähdään Bladea, ja nimenomaan Mahershala Ali on pirun hyvä näyttelijä, niin mä niinku Nimenomaan. haluan kyllä, että me nähdään hänen Bladea vielä tulevan. Mm. Tässä kohtaa Ainut ehkä mikä sen mä oon verran. vähän huolissani on se, että hän on nyt jo 50, että se ikä saattaa pikkuhiljaa tulla vastaan, mutta sitten ainahan on se mahdollisuus, että tekee sen tarinan, jossa on Blade ja Bladein tytär. Mutta niin. Joo, olit sanomassa. Ää, Joo, ei oli No, sanomassa mä sitä, voin, niin. että tässä kohtaa nyt ehkä voidaan mainita myös, että monihan kovasti haluaisi Wesley Snipesia, Mm, että hän tekisi tämän paluun niin kuin Blade-leffan merkeissä, niin mä tykkään Wesley Snipesin Bladeista, no se 3 ei ehkä ihan niin hyvä ole, samoin. mutta kyllä mä silti haluan nähdä seuraavaksi ennemmin Mahershala Alia Bladeina. Samoin. Et, Samoin, ja jos tämä projekti venyy vielä pidemmälle, niin sitten taas niin on pakko vaihtaa kokonaan uuteen, tai sitten niin. Tällä hetkellä mä luulen, että kyllä ne haluaa ensin tehdä pistää tämän multiversumisaikan pakettiin, ja sitten ehkä niin sitten joskus silloin
2028 tienoilla ehkä vasta sitten niin kuin Mm, julkaisisi sitten uutta mm. Bladea. Niin. Mutta Tietenkin tuossa se, että eihän me tiedetä yhtään, että mitä elokuvia on tuossa Avengersia lisäksi sitten ei. lähivuosina. Mutta huhu kertoo myös sen, että äh, Kevin Feige olisi halukas siirtymään Midnight Suns-projektin Mm, pariin. Se olisi se, mikä häntä kiinnostaisi. Ja siinä vielä mahdollisesti juuri tämä, että siinä nähtäisiin ehkä Bladea. Eli olisi sitten sellainen versio Midnight Sunsissa, että siinä olisi Bladea, Moon Knightia ja sitten Werewolf by Night, joka sitten niin, olisi mukana ja Man-Thing ehkä myöskin. Eli saataisiin tällaista vähän enemmän tällaista skifi-puolta tai tällaista pikkusen horror-teemaa enemmän. Werewolf by Night on edelleen se ainoa kunnon tällainen niin kuin yliluonnollinen kauhuprojekti Marvelilta, niin nyt mahdollisesti olisi sitten huhuttu. Tätähän on huhuttu jo jonkun aikaa tätä Midnight Sunsia, niin mutta onkin, tosiaan uusin huhu kertoo, että Feige olisi kiinnostunut siirtymään nopeammin tähän projektiin nyt, kun tämä Blade sitten ei edennytkään tässä kohtaa. Sehän voisi olla myös ihan validi tapa, niin esittelee sitä kautta, että Blade on vaikka johtajana siinä, ja sitä kautta he sitten saa otteen siihen hahmoon, jonka jälkeen sitten se solo-elokuva voi olla helpompi tällä kertaa tehdä näin päin tämä. Ja Midnight Sun kyllä niin kuin, voisi olla tosi niin kuin, kiinnostava projekti, ja tulee tässä niin kuin, viime aikoina sattuneesta syystä mieleen, että kyllähän sinne voisi ryhmään pari MCU-noitaakin heittää, että saataisiin sopii erittäin hyvin. MCU-noita. Siellä. Jos tietää esimerkiksi sarjakuvien puolelta, niin en täysin väärässä ole, niin tässä hiljattain tulleessa Midnight Suns sarjakuva-lehdessä esimerkiksi Agatha Harkness kuuluu tähän porukkaan. Aivan. Ja sitten kun puhutaan Man-Thingistä, niin ilmeisesti tämmöinen hahmo nimeltä Jennifer Cale, joka on myös tuossa, niin hän ilmeisesti hengannut paljon Man-Thingin kanssa sarjakuissa. En ole niistä lukenut, mutta olen kuullut, että näin on näppylät. Ja sen lisäksi, jos puhutaan hahmosta, mitä meillä esimerkiksi on jo tullut, niin Clea on kuulunut tähän tiimiin, joka me nähtiin pikku vilkaisulta, mutta niin myös on todella paljon Doctor Strangeakin nähty tässä porukassa. Sen lisäksi siellä on ollut muun muassa Ghost Rider onkohan siellä joskus nähty Ossin lemppari, eli Morbiustakin vähän mukana. No niin. Mikä jottei. Niinpä. Mikä jottei. Sepä se olisi nannaa. Mutta sitten siirrytään seuraavaan, mutta jatkaen tätä. Eli Blade tosiaan siirtyy johonkin, mutta vuodella 2028 kerrottiin 3 MCU-leffaa olevan tulossa. Eli ei kerrottu leffoja, mutta kerrottiin, että lyötiin päivämääriä lukkoon sinne vuodelle 28. Eli siellä olisi helmikuun 18, toukokuun 5 ja marraskuun 10. Näihin on lyöty lukkoon, että tulee MCU-leffaa sitten. Ja tosiaan 28, eli se olisi sitten Secret Warsin jälkeistä aikaa, no ensimmäisenä voisi epäillä heti, että olisiko kyse sitten vihdoin X-Menia. Se on ensimmäinen, joka tulee mullekin mieleen silleen, että X-Men, sitten ehkä toi Midnight Sun, just puhuttiin, ja sitten muita on sitten tietenkin sellaiset niin uudet jatko-osat, että me nyt ei tiedetä, että milloin on tulossa vaikka Shang-Chi 2, Doctor Strange 3, luultavasti tulee ennen Secret Avengersia, mutta voisi hyvin kuulua tonne.
Thor vitosesta on Kos, ollut puhetta ja koska tälleen niin kuin. joo, ja edelleen, mitä mä puhuin jo aikaisemmin, niin jos mennään tällä Jonathan Hickmanin Secret Wars-tarinalla ja halutaan tuoda enemmän se törmäys, Mm, niin sitähän pohjustettiin jo edellisessä Doctor Strange-leffassa, sepä niin, se. niin mä odottaisin, että tulisi se seuraava Doctor Strange-leffa vielä ennen, mikä sitten kertoisi tämän, mutta sitten oletettavasti pitäisi pikkuhiljaa sitten jo jotain tietääkin, koska Niin, sepä. muuten Että loppuu niin, ehkä niin. aika siitä kesken. Mä Jep. mietin itse myös, että olisiko sitten Spider-Man 5 yksi näistä, jos niin kuin Öö, nelonen tulee jo, vai eikö sitä lasketa tähän, koska se on mä Sonyin en usko, ja Marvelin? sitä ei lasketa, koska se on Sonyn, että toi oli kuitenkin Disney-ilmoitus, koska samalla ilmoitettiin esim. Se, että sen Bladein aiemman paikan saa Predator Badlands, joka tälleen Mm. sivuhuomautuksena odotan todella innolla, että niin, niin päästään sinnekin maailmaan, että niin, niin. Mutta jos kuitenkin oletettavasti Marvel Studiolta tulee se 3 leffaa per vuosi, niin tuskin siihen nyt neljänneksi tulee sitten Spider-Man, ja mä jotenkin oletan enemmän, että se Mm, lukeudutaan siihen silletti, mä, vaikka ne Sonin kanssa onkin. En tiedä, miten on niin siis aiemmin mennyt. aiemminhan siis niin kuin, no ne on tehnyt vähemmän elokuvia, mutta siis ensimmäinen kerta, kun tuli 3 MCU-elokuvaa, niin Spider-Man oli yksi niistä. Tokalla kerralla se oli toi Far From Home, joka oli niin kuin just Endgamein jälkeen. Ja sitten niin kuin No Way Home 2021, niin silloinhan tuli itse asiassa 4 elokuvaa, ja se oli juurikin se 4. Että niin, niin. Siinä Mm, mielessä mm, mä luulen, että sen niin kuin on mahdollista tehdä poikkeus siihen 3 sääntöön nimenomaan Spider-Manin takia, koska siinä kuitenkin niin, toinen studio ottaa sen isomman mm, mm, lastiin, hoitaa niin kuin pääasiassa rahat ja tälleen, ja sitten niin se tietenkin riippuu siitä, niin kuin, että miten niin kuin vaikka Feige, että mikä projekti on sille silloin tärkeä tavallaan hoitaa itse, ja että miten, niin kuin, mitkä ne muut on sitten sen kanssa. Että jos ne on sellaiset projektit, jotka sille on vakaalla pohjalla, tai sitten jos niinku on niinku luotto siihen Spider-Man-tiimiin, että siellä on hommat hanskassa, niin, mm, niin. Mutta siis tämähän on se, että niinku, kun viime vuosina tiedetään, että niinku kaikki voi muuttua koko ajan, ja sille, että just ja just voidaan sanoa, että ne ensi vuoden päivät on aika varmassa lukossa, mutta eihän sekään ole niinku, no sanotaan, että Captain American muuttumiseen tässä vaiheessa tarvitsisi jo pienoinen ihme, koska se tulee jo mm, helmikuussa. mm, Mutta niin muutenhan siis, niin kuin me tiedetään, että viime vuodet on ollut todella niin kuin erikoisia tämän suhteen, mm, mm, että se ei ole enää silleen samaa vakautta myöskään edes Marvel Studiosilla. Ja eikä mm, siellä tietenkään aina ollut, että se on hauska välillä niin kuin muistella sitä, että miltä näytti niin kuin nämä vaihe 3 eka aikataulu, jossa oli niin kuin 2 Infinity War-elokuvaa vielä, mutta ennen kaikkea se, että siellä oli vielä Inhumans ja ei ollut mm, Spider-Manista tietoakaan ja tällä lailla, mm, että mm, mm. kyllähän Totta, näitä, totta. jep. Siirrytäänkö seuraavaan huhuun? Siirrytään seuraavaan. Ää, Huhu kertoo, että Marvel Studios olisi todella isoa vaihdetta pistämässä silmään Scarlet Witch solo-elokuvan kanssa. Mm. Eli Marvel tosiaan olisi oikeinkin kiinnostunut Scarlet Witchin paluulle hänen oman leffan muodossa. Ja huhu vielä kertoisi, että tätä suunnitellaan ehkä jopa vuoteen 2026. Se Ja, olisi jo ja aika sillä. Niin. Ja WandaVisionin ja Agatha All Along kirjoittajat Jack Schaefer ja Megan McDonnell olisi työstämässä käsikirjoitusta tälle. Ja huhu vielä kertoo, että
Wanda tulisi törmäämään vanhaan ystävään. Hmm. Ja tämä vanha ystävä nyt yllätys, yllätys olisi Agatha Harkness. No niin. Siis aivan huikeeta, jos toteutuu. Ehdottomasti haluan nähdä. Yksi on just se, että niinku, kuhan siinä on niinku toi Jack Schaefer nyt niinku justiinsa niinku, vähintään niinku kirjoittajahuoneessa niinku ison äänenä, koska hänen Mm, niinku, Wandansa on ollut paras Wanda, mitä me ollaan nähty siis mm, mm, niinku, tämän niinku, hahmorakennuksen puolesta. Siis Multiverse of Madnessissa niinku, upea roolisuoritus, huikea niinku, pahisrooli, mutta kirjoituksen puolelta niinku, silleen mä en ole ihan rakasta, miten se toimi. Mutta joo, siis tämä olisi kyllä tosi siistiä ja tässä on just se hauskaa, koska tämä voi olla ihan hyvin mahdollista, koska meillä ei ole periaatteessa mitään haju siitä, että mitkä on ne kaksi muuta 2026 elokuvaa sen mm, Secret Warsin lisäksi, ei kun ton mm, Doomsdayn lisäksi, että mm. joo, jos se on tämä, niin sitten olen kyllä positiivisesti yllättynyt. Itse myös todella siis. Wanda on ollut yksi mun suosikki sarjakuvien sivulta jonkun aikaa. Sieltä tuli tosi mielenkiintoisia tarinoita House of M:n jälkeen esimerkiksi semmoisia, mitä mä luin, tämmöisiä isoja tarinakokonaisuuksia, mihin Wanda sitten liittyy ja Avengersia ja muita hyviä tarinoita, mutta sitten mun mielestä Marvel Studios on tehnyt myös todella hyviä niin kuin, Wanda-projekteja, joskin tämän WandaVisionin ja Multiverse of Madnessin niin kuin lisäksi niin Wanda on nähty tosi vähän, Niin, että hän sehän se jäi on. Että tosi paljon taustalle, että mä oon edelleen sitä mieltä, että lisää Wandaa ja toi oma soololeppa kiinnostaisi niin kuin ehdottomasti kaikkein eniten, koska siis Jep, Elisabeth Olsen on piru hyvä siinä roolissa. nimenomaan. Vaikka me nähtiin hänen oma sarjansa silloin jo, WandaVision, niin vielä niin kuin isommin semmoinen kunnon niin kuin päräyttävä Scarlet Witchin paluu. En Jep. mä tiedä, millä tavalla se tulisi toteutumaan, että liittyykö se siihen, olisiko se jonkunlainen Children's Crusade-tyylinen tarina, vai vaatiiko se sitten jo Young Avengers niin sanotusti, Niin, että sepä. miten se ikinä toteutetaan se Vandan paluu sitten MCU-puolella, mutta siis hitto vielä tänne sitä Vandaa niin kuin Kyllä. olisi jo. Ja silleen niin kuin justiinsa, että nähdäänkö me hänen ja Visionin niin kuin tämä paluu yhteen. Heitetäänkö jonkinlainen niin kuin Wonderman-yhteys sinne? Totta kai niin kuin, samanlaista yhteyttä ei voi saada niin kuin Visionin ja Wondermanin välille enää luultavasti, mitä oli sarjakuvissa, mutta niin kuin tällaisia todella mielenkiintoisia, niin kuin, siis siellä on paljon, ja siis totta kai niin kuin, ei voida olla niin kuin, huomioimatta hänen maagisia lapsiaan, joista en sano ehkä tässä vaiheessa enempää, koska ei tiedetä kukaan nähnyt ketäkin ja mitäkin ja lukenut mitäkin. Sanotaanko näin? Olisiko se reilua? Se on hyvä, juuri näin. Joo, Ei puhuta ohi suun tässä kohtaa mistään asioista. nimenomaan. Siirrytään seuraavaan Niin. uutiseen. Siirrytään. Seuraava uutinen kertoo Daredevil Born Again. Sarja sai virallisen Disney Plus-aloituspäivän. Kyllä. Ja virallinen päivä tulee olemaan siis maaliskuun 4.25. Eli mehän kuultiin aikaisemmin, että se on maaliskuu, ja nyt me kuultiin, että se on ihan alkukuukaudessa. Ja 9 jaksoa olisi tosiaan tulossa Daredevilia, ja myös TVMA-ikäraja kerrottiin, että on, eli pikkusen isompaa, mitä niinku, ei ole R-rated, mutta on se TVMA, eli niinku mature audience, niin se on pikkusen korkeampaa, mitä ihan perus niinku, Marvel-tuotanto on ollut. Niinpä. Ajatukset katkessa.
Mistä ihmeestä me puhuttiin? Me puhuttiin Daredevil Born Again. Niin, puhuttiinkin. Joo. Joo, ja siitä, että siinä on se korkeampi ikäinen tämä Kyllä. Mature. Joo, ja siis se nyt ei sinänsä ole yllätys, että olisiko ne ollut samaa luokkaa ne Netflixinkin. Ja sitten toi Echo, joka tuli TV:ssä on siellä eri ikärajat kuin elokuvilla selkeästi, että ne on just niin kuin eri tahot niistä päättää, mutta niin selvästikin just sitä meininkiä tullaan näkemään. Ja niin se päivämäärä, niin kuin, tosi kiva, että se on heti maaliskuun alussa siltä, niin ei tarvitse hirveän kauan odottaa. Ja se on niin kuin sillä, että vähän niin kuin about kuukausi sen Captain American jälkeen, niin Mm. tiedetään ainakin sitten, että mitä me tehdään tällä kanavalla silloin, että voitte jo nyt merkitä kalenteria, että silloin maaliskuussa joskus luultavasti tulee ensifiilis jakso taas siitä. 9 jaksoa kuulostaa edelleen oikein herkulliselta ja totta kai me tiedetään, että toinen yhtä pitkä kausi on luvassa ja ilmeisesti täällä aletaan jo Mm. pian kuvailemaan, Mm. että todella mielenkiinnolla odotan kyllä, että mitä kaikkea tämä tuo sitten tullessaan. Kyllä, kyllä. Hmm. Otettaisiko sitten seuraavaksi taas tämmöistä pikkusen casting-huhua? Otetaan. Huhu kertoisi, että Jenna Ortega olisi jutuissa Marvel Mm. Studion kanssa ja tämä muun muassa Scream-leffoista tästä Netflixin Wednesday-sarjassa tai sitten Beetlejuice-leffasta Kyllä. tunnettu Jenna Ortega olisi puhun mukaan juttusilla Marvelin kanssa ja jonkunlaista roolia hänelle olisi sieltä sitten tarjolla. Toki hänellä on paljon projekteja tällä hetkellä tiedossa. Muun muassa Taika Waititin tuleva Clara and the Sun -adaptaatio olisi yksi näistä. Jenna Ortegahan suunniteltiin alun perin, että hän olisi White Tiger tässä Daredevil Born Again-sarjassa. Okay. Eli ilmeisesti siellä on jo puhuttu aikaisemminkin Jennan kanssa, tai että hän tulisi. Mutta nyt otamme sen saman, mitä me viimeksikin tuossa jakso pari takapakkia teimme, eli castingia, Ossi. Jenna Ortega ja mihin rooliin Jenna Ortega voisi MCU:ssa tulla? Joo, se on hauska, koska niin sit lähtee just miettimään niin merkittäviä latinahahmoja ensimmäisenä. Ja White Tiger tuli totta kai mieleen, mutta sitten niin Ortega on niin kovassa nosteessa tällä hetkellä mun mielestä, että se sivurooli Daredevilissä olisi ehkä vähän liian pieni. Että kyllä mä kuvittelisin, että hänet halutaan johonkin isompaan projektiin. Mutta sitten esimerkiksi niin kuin Young Avengersit taitaa kaikki olla aika lailla jo käästetty. Ainakin niin kuin naispuoliset. On kyllä niin kuin vaikea. Siis tietenkin niin kuin kuvittelee, että joku niin kuin todennäköisesti sankari. Tietenkin siis niin kuin hauska fakta, hän itse asiassa on jo MCU:ssa periaatteessa on kerran ollut. Hän oli Iron Man 3:ssa, esitti tätä varapresidentin tytärtä hyvin pienessä roolissa pikkutyttönä, mutta niin joo, ketähän sitä siellä on niin kuin vielä jäljellä? Sano vaan, jos sulle tulee mieleen. Olisiko joku X-Men-hahmo? Siis X-Men nyt voisi olla todellakin, jos me lähdettäisiin ihan, että ei lähdetä miettimään pelkästään mitään, niin kuin, otetaan joku naisrooli esimerkiksi, mikä tahansa, niin mikä se voisi tulla? Jubilee? Mä luulen, että Jubileessa on niin kuin tärkeää, että se on aasialaistaustainen se hahmo. Tai siis näyttelijäkin. Rogue? Niin, Rogue ehkä voisi olla kyllä kova. Sillä lailla. Tai se myös olisi hauska hänelle. Mitä jos olisi Spider-Manissa ja Black Cat? Niin, se olisi kyllä aika hyvä. Sopisi hyvin. Tai esimerkiksi niin kuin Gwen Stacy, Spider-Gwen voisi toimia. MCU-versio Anja Corazonista
Mm. koska kukaan ei nähnyt myöskään Madame Webbia, niin se ei ole siinä mielessä Tai kyllä. hei vaikka näki, niin kuka hitto niistä oli Niin. Anja Korasola, että sä kuitenkaan muista, siinä oli ja ketä mitään. Mä oon nähnyt sen leffa ja mä muistan, että siinä oli Madame Web ja sitten siinä oli 3 jotain muuta hämähäkkivoimassa, mutta ketä ne oli, ei mitään muistikuvaa enää, ja ketä näyttelijä oli ketäkin, niin mitään kärryy. Nimenomaan. Ehdottomasti niin siis Spider-Man-universe niin kyllä sopisi näiden niin Tom Hollandin vastanäyttelijäksi tälleen. Siis nimenomaan mä luulen, että se voisi olla, jotenkin mä niin kuin näkisin Jenna Ortegaa niin kuin Spider-Man-maailmassa. Se jotenkin siihen niin kuin, tiedätkö, Zendayan, jos miettii, niin kuin, joka on, niin se niin kuin, voisi olla yhtä niin kuin, semmoinen vahva presenssi. Sepä. Tulisi sinne mukaan joksikin, mutta sitten se vaatisi just mun mielestä jonkun niin kuin Felicia Hardin tai just niin kuin Gwen Stacy, mutta sitten se pitäisi olla just, niin kuin, just tämmöinen enemmän Spider-Gwen-tyyli, että ei pelkkä Gwen Stacy enää tässä kohtaa. Että, se, että niin. Joku pahiskin voisi olla aika mielenkiintoinen sillä lailla, että niin. Mä tiedän, että sarjakuvissa on esimerkiksi ollut naispuolen Electro, ja tietenkin siis niin, kyllähän noita voi niin kuin kääntää, että mitä jos meillä olisikin niin kuin, nainen Harry Osbornina, joka voisi olla hyvin mielenkiintoinen niin kuin, twisti. Niin, tai sitten olihan Spider-Versessä esimerkiksi tämä naispuolinen Doc Ock, joka tietty sarjakuvissakin meillä on ollut tämä naispuolinen tohtori Mustekala. Se ei ole vain Otto Octavius tietenkään, mutta siis niinku, mitä jos olisi... Spider-Versessä oli niinku, siis sehän olisi muuten hyvin mielenkiintoinen, jos hän ei olekaan niinku, mä oon just pelannut sitä Spider-Mania, jossa Otto hänen mentorinsa, mutta mitä jos niinku Peter ja Otto olisikin niinku samanikäisiä, ja he olisikin, vaikka jos he päätyisivät vaikka työskentelemään samaan labraan tai tapaisivat yliopistossa, niin kuin, he olisi tosi niin kuin mehukas. Sitten siihen saataisiin just sitä semmoista niin kuin, petosta ja tällaista, niin kuin, että, ja sitten sitä tragediaa, kun heille selviää toisensa henkilöllisyydet. Se olisi muuten todella kova. Ja, ja siinä just sitten pääsisi niin kuin ihastelemaan sitä Tom Hollandin ja Ortegan mahdollista kemiaa, joka voisin kuvitella, että koska molemmat ovat hyviä nuoria näyttelijöitä, niin tuskinpa se nyt heille mahdottomia vaatii sellaisen löytää, että siinä olisi kyllä niin kuin kova. Ja sitten se olisi myös hyvä siitä, että se erottuu tarpeeksi tuosta Alfred Molinan otosta, koska se kuitenkin niin kuin, muuten Ottoa on vaikea tuoda tässä vaiheessa saman tien, koska se oli just No Way Homeissa. Niin se kyllä voisi toimia varsin hyvin. Mutta sitten mä niinku, jos näin olisi, niin vielä niinku vähän sellainen pikkuhiljaa, eli me nähtäisiin Otto Octavius, mutta me ei nähtäisi vielä sitä täysin niinku Doc Ock-moodissa, vaan niinku pikkusen siellä niinku semmoinen vähän, että oltaisiin koulussa ehkä, tai sanotaan, että tämä Doc Ock olisi semmoinen nero, ja hän on sen takia jo opettajana. Niin, ja Peter sit menee hänen tunnilleen. Ja sä sanottiin, että oho, sama ikäinen tyyli. Sä sanottiin, no joo, mä olen niin nero, kato, kyllä mä olen tänne. Ja sitten hänellä on joku hieno tämmöinen, hän menee tekemään näitä omia projektejaan liittyen sitten minkä näköisen energiaan tai näin. Ja sitten hänellä pitää tietenkin olla tuo ekstra raajat siinä sitten. Ja sitten Peter muistaa, että kone, mä on vähän jotain. Voi olla, että nimestäkin muistaisi, no kuitenkin. Niin se olisi mielenkiintoinen veto kyllä, koska muuten tosiaan en usko, että Marvel Studios lähtisi tuomaan Otto Octaviusta takaisin. Tai niinku uuden että senhän voisi niinku tehdä pitempiaikaisen arkin siitä, että sen ei tarvitsisi olla just niinku heti siinä ekassa elokuvassa siis paiksena, vaan sitä just niinku hän voisi niinku alkaa se suhde sieltä. Ehkä meille ei edes, niinku, että jos mennään sillä, että hän oli
versissä hän oli Olivia Mm. Octavius, niin menee sillä nimellä, ja sitten häntä kutsutaan Liviksi koko sen niin kuin ekan leffan ajan, ja sitten tyyliin lopussa niin kuin Peter näkee hänen käyntikorttinsa jo silleen, että Octavius, kuulostaapa tutulta. Ja sitten ei se varmaan ole tärkeää, ja sitten tyyliin niin kuin parin leffan päästä sitten helvetti repee irti, ja sillä lailla niin kuin, kyllä sit niin kuin sais kyllä kovaa kamaa. Tämä kuulostaa tosi hyvältä. Pitäisikö harjata otetaan yhteyttä Marvel Ne, Studioon? Meillä olisi aika hyviä ideoita täällä nyt mukaan. kyllä vaan. Pitäisikö lähteä seuraavaan Spider-Trilogiaan? Nimenomaan. Tiedetään Joo, kuitenkin, että he siellä kovasti kaipaavat apua varmasti. varmasti. Varsinkin Ja täältä päältä. Niin. koska kuuntelette meitä, Kevin, niin ota yhteyttä ihan vaan. Laitat vaikka tuohon alle, YouTubeen alle tuohon kommenttia tai sitten ihan sähköpostia, kun laitat sinne. Ja Tom Holland sanoi, että niin faneja pitää kunnioittaa. Ja ketkäs ovat niin kuin sen suurempia faneja kuin me kaksi täällä. Että, no niin, näin siinä käydään. Jep. Näin on. Nyt on. Hyvä. Kyllä. Vieläkö meillä on puhua? Tai uutista? Ei. Tämä oli viimeinen uutishuhu-osiossa. Tähän loppuu nämä. Sitten olisi seuraavaksi kysymys, että onko Ossi kuluttanut Marvelia jollain tavalla? Siis ihme olen. Siis niinku, sen lisäksi tietenkin, että edelleen olen katsonut Agatha All Alongia niinku, aivan innossani. Siis uusin jakso siis pari tuntia sitten katsoin. Niin hyvä toi. Siis 7 jakso justiinsa. Ja kohtahan sieltä tulee 2-osainen finaali. Niin. Jep. Oletettavasti ensi viikolla, kun tämä julkaistaan. Niin joo, jos me ehditään tällä viikolla julkaisen. Niin. Se tietenkin on siis ollut aivan huikeaa, mutta sitten tosiaan kun pidettiin tämä Thor-jakso, niin mähän sitten oikein innostuin siitä ja luin sitten lisää, jatkoin siitä, että kuin loppuu sen God of Thunder sarjakuvan, eli sen 25 ekaan numeroon, mitkä Jason Aaron teki. Se on niin kuin, eli 2 lisää tuollaista pehmeäkantista kirjaa. Ekassa on just tämä Maailmojen liiga, iso tarina, joka on hyvin hauskaa seurattavaa, kun siellä tulee tämmöinen dynamiiteista intoileva kääpiö mukaan ja pyssysankaritonttu, sai siis haltia, ja sitten jättiläinen, joka ei puhu mitään. Ja sitten ne tietenkin, koska ne on eri maailmasta, ne ei tule ollenkaan toimeen keskenään, ja Thor yrittää heitä siinä johtaa, ja on petosta ja muuta siellä, tosi niin kuin, hyvä meininki, toimii erittäin niin kuin, hauskasti. Ja sitten seuraavassa osassa sitten taas tulee tämä Dario Ager, joka on Minotaurus ja Roxonin pääjohtaja, ja Thor joutuu tosiaan niin kuin, kohtaamaan vihollisen, jota ei voi vaan vasaralla lyödä, vaan se pitää muita keinoin vastaan häntä taistella, ja se on kyllä mehukasta kamaa. Ja sitten siinä on välillä semmoisia pienempiä tarinoita, jossa niinku ihan vaan Thor hengaa Midgardissa, tavataan Jane ja nähdään hänen, että hän on saanut syöpädiagnoosin, ja sitten siinä on yksi numero on kokonaan sitä, että Thor on, sijoittuu tonne sinne viikinkiaikaan, ja sitten hän hengaa tämmöisen lohikäärmeen kanssa, ja heistä tulee aluksi ystävät, kun he dokaavat yhdessä, ja sitten yhtäkkiä tämä lohikäärme pääseekin ihmislihan makuun, ja siitä Thor ei enää hirveästi arvostakaan. Siis loistavia, ja sitten tietenkin tämä todella kiero, niin Malekithin syntytarina niin toimii erittäin hyvin. Ja sitten tavallaan, kun siinä sitten tarinahan kirjataan, tai siis God of Thunder loppuu siihen, että meillä nähdään, kun Thor siellä yrittää kiskoa Mjölniriä, yhtäkkiä hän ei sitä osakaan, ja siitä sitten innostuin luin ton Original Sin joka löytyy myös multa, jossa sitä tapahtuu. Ja sekin on siis kyllä tosi hyvä niin kuin tällainen Marvel-murhamysteeri. Ja siis siinä on niin, Nick Fury kokoaa tämmöisen porukan hahmoja, jotka ei ollenkaan soi yhteen. Ja sen takia se on niin mielenkiintoinen. Mä haluaisin nähdä lisää sitä tiimiä. Eli siinä oli siis oli Winter Soldier, Moon Knight, Gamora, Punisher, Doctor Strange, Scott Lang, Ant-Man, Emma Frost ja Black Panther. Ja ne on jotenkin niin, ja sitten Rocket tulee myös siihen hetkeksi mukaan, ja
se oli jotenkin, niin kuin, niillä oli niin mielenkiintoinen dynamiikka, ja sitten se syy, minkä takia Fury heidät kokosi, oli jotenkin tosi Mm. mielenkiintoinen, ja siinä oli paljon siistiä juttua kyllä, että on vähän tämmöinen niin kuin, Jason Aaron kikki menossa, ja aion jatkaa tästä sitten sinne seuraavaan Thor-sarjaan, että luen ainakin noin, mitä Mm. mulla on hyllyssä, niin Niin innostunut siitä, ja meinasin just siis kysyä, että löytyykö sinulta nämä kaikki hyllystä, mitä sä sanoit äsken. mitä on sanonut, joo, että Original Sin nyt löytyy hyllystä, Ja ja sitten se sitten Thorin ne. joo, siitä löytyy, niin kuin mulle vielä löytyy hyvin pitkälle sitä Jason Aaron, että ei ole, en ehtinyt kerätä loppuun sitä Janein tokaa sarjaa, enkä sitten yhtään ehtinyt aloittaa sitä Odinsonin sitä viimeistä sarjaa, Joo, aivan. mutta katsoo mitä sitten. Ja sitten tosiaan niin mä pääsin läpi 100% sen Pleikkarin 4 Spider-Manin, että kun mä 100. innostuin, niin joo, Oho. mä innostuin siis ihan kunnolla siis sillä, että niinku mä tein kaikki sivutehtävät, keräsin Mm-hmm. kaikki nämä aseiden päivitykset ja kaikki puvut ja vein Oho. tarinan loppuun silleen nätisti, että kaikki muu oli jo tehty. Ja ai vitsit, se on niinku, siis aivan uskomattoman hyvä peli. Siis mä haluaisin nyt, niinku, voisin pelata sitä ikuisuuden, jos siinä niinku riittäisi sitä tekemistä, ja pitkähän siinä riittääkin, mutta niinku, mulla meni koko päivät siihen, että mä vaan pelasin sitä, ja sitten se tarina jotenkin, siinä on niin hienosti luotu se oma versio Spider-Manin maailmasta ja Marvel-maailmasta totta kai yleisesti, ja siis niinku yksi esimerkiksi mun suosikki varmaan niinku versioita Otto Octaviuksesta, ja Peterin ja MJ:n suhde on tosi hieno siinä. Samoin niin kuin, miten Miles Morales liittyy tarinaan. Tosi kiva. Siis, niin kuin, harvoin tulee sellaista videopeliä, jossa voisin ihan mielelläni vaan seurata myös sitä ihmisdraamaa, mitä siinä tapahtuu. Mutta se on niin hyvin vaan toteutettu se maailma ja ymmärretty, mikä näissä hahmoissa on hienoa. Ja nyt mä just mietin, että kehtaanko mä laittaa 20 haisee ja ostaa siihen ne lisätehtävät, mitä on. En Just tiedä, onko se sen meinasin kysyä hintansa sitä, että Joo. miten DLC, Joo, vähän silleen mietin, että siis se Season Pass on 20 tällä hetkellä PS4, niin se on vähän niin kuin, ei se on aika hintaa kuitenkin, kun en tiedä miten paljon saa sitä pelattavaa. Ja sitten tietenkin heti, jos löydään halvalta sen Miles Moralesin, niin pitää se ostaa, että en nyt kyllä täyttä hintaa siitä on maksamassa, että sen verran on kyllä. Täyteen hintaa varmaan aikoihin, missä on ollutkaan se. Niin no se joka toki. paikasta. Mä ostin se itse silloin jo aikaa sitten jollain parilla kympillä. Niin. Joo, tietty mutta se, mä jos jostain puolenkuun peleissä ja se oli tyyli niin kuin, no siellä ei ollut käytettynä, mutta se oli niin kuin uutena, oliko se 50 jopa? Joo, sillä, että niin kuin... hurkea. Mä ostin kuitenkin ihan uutena kaupasta, niin se oli parikymppiä jo silloin pari vuotta. Mitä sitten on aika? Se riippuu vähän, mistä se menee. Kannattaa käydä katsomassa jostain paikallisesta Prismasta esimerkiksi, jos vielä peliosasto löytyy. No, pelejä yleensä löytyy, mutta meillä esimerkiksi tuossa lähiprismasta, niin siellä on tosi monet pelit ollut nyt pari kuukautta niin kuin jollain puoleen hintaa tai jotain, niin sieltä löytyy paljon just. Mielestäni tämä Miles Morales on ollut tosi halvalla. Joo, pitää mennä tsekkaa siellä. Leffojahan siellä ei saa melkein yhtään. Viimeksi kun mä olin siellä, siellä oli pieni hylly. Ja siellä olisi ollut tämä Spider-Verse Across the Spider-Verse. Mun puuttuu se vielä, mä en jostain syystä älynyt ostaa sitä. Se oli vain 10 siellä, mutta jostain syystä jäi silloin hyllyyn. En muista miksi, oliko huono rahatilanne tai jotain, mutta niin. Mutta joo, se siitä. Siis aivan huikea peli oli pointti. Ja niin kuin, siis joo, pitää sitten jossain vaiheessa jatkaa myös sitten Guardians of the Galaxia, että en tiedä jaksanko striimata, että voi olla, että pelaan senkin. Kyllä mä huomasin kuitenkin, että mulle sopii paremmin normaali, että pelaan omaa tahtia, koska siinä striimatessa ei hirveästi pysty kyllä keskittyä siihen tarinaan tai lukemaan mitään niin kuin ekstra juttuja tai opettelemaan siitä, kun pitää samaan aikaan jutella. Että se on ehkä semmoinen, jos tokaa kertaa pelaa, niin helpompi samalla striimata sitten. Mutta joo, tämmöistä, että on mä jotain Marvel-juttuja innostunut taas niin kuin lukemaan ja pelailemaan. Että. Joo, mitäs siellä päässä? Akatha on tullut katsottua. Oho. Kävin Venom-leffan katsomassa.
Mm. Hmm. Mm. Ja en ole mitään lukenut ja en ole mitään pelannut ja muutakaan en ole katsonut, joten se oli Ossi-painotteinen tällä kertaa tämä näin. Niin, no niin. Joo, tämä Kiva oli vähän vaihtelua. tämmöinen erilainen vaihtelu. Joo, en ole kerinyt lukemaan edes mitään. Mä just katsoin, että siellä oli uusi tullut sinne, mistä mä luen aina näitä uusia lehtiä tuolta Mm. digitaalisesti internetin syövereistä, niin sinne oli tullut siis uusia, ja mua kiinnosti kovasti, siellä oli uusi Iron Man, alkoi uusi Mm. run numerosta 1 siis ihan, ja sinne alkaa Stark Roxxon War, niin pelkkä se nimi kiinnosti heti, että Joo. mitäs tämä menee, mutta en vielä alkanut sitä lukea, ja mulla on edellinen Iron Man kokonaan vissiin lukematta. Mä Mm. aloitin ihan alkuun varmaan muutaman numeron, sitten se jäi, niin mä ajattelin, että Joo. no nyt voisi periaatteessa taas alusta sit kun alkaa, ellei sitten siellä jotain, pitääköhän mun Mm. tietää edellisesti jotain, en tiedä. Mutta en ole lukenut siis tosiaan mitään, mutta jottei aivan tylsäksi mene, niin hankittuna osio löytyy jotain. Okei. Mitäs Kyllä. sieltä löytyy? Sieltä löytyy tällä kertaa, kiitos kaverini Arin, joka vinkkasi, joku myi huutonetissä, niin X-Men Dark Oho, Phoenix elokuvan niin premium-julkaisu. Steel. No joo. Ja niin tämä on Beat Collectionin julkaisema premium julkaisu siis, ja Beat Collection on tämmöinen eteläkorealainen firma, joka siis tekee tämmöisiä Okei. vähän hienompia. Ja tämä on siis 4K-julkaisu. Yllättäen, kun se on 4K, niin siellä löytyy suomenkieliset tekstit kuitenkin, että jos Oho, oikein katsoo niin kuin näppärää. haluaa. Että, Mm. ä, Toisaalta se 4K, Dark Phoenix, joten en mä nyt tiedä, onko se niin. niin, just näin. Tämä olikin kokoelmaa, nyt en tiedä katsomista. Nimenomaan, Mutta siis näin. tosiaan premium-julkaisuissa on usein tämmöinen luottokortin kokoinen pieni kortti, missä sitten Aha, on tämä tietoja, niin tästä näkee 600 on painettu. Tämä on numero 467, eli tätä on 600 maailmanlaajuisesti tehty sitten okei. myyntiin. No niin. Ja tämä on tämmöinen varsin tyylikäs mun mielestä, pikkusen koholla tämä logo tässä, Joo. ja takakannesta löytyy lisää kiva kiilto tuossa, ja No, löytyy siis siellä. tosi Ja tyylikäs niinku. sitten on steelbookina. Mä en ole ihan varma, Tyylikäs, oliko joo. tämä sama steelbook, mikä meillä oli täällä Nordicinakin, muista. En ole ihan varma, mulla on sellainen muistikuva, että meillä tuli tämä tämmöinen samanlainen. Ja sitten sisällä on vielä tämmöisiä pikkuruisia kortteja, tämmöisiä postikortteja, vähän niin kuin postereita pienoissa koossa. Ei siitä se enempää tähän hätään, ihan vaan siksi, että mä tein ihan unboxausvideonkin. Noniin. Tulee meidän kanavalle. Jep. Tuossa jossain vaiheessa siellä on useampaa eri Marvel-juttuja, mitä on hankkinut, niin siihen videolle, niin se kyllä tulee tässä loppuvuodesta vielä, niin pääsee oikein katsomaan, kun meikäläinen käy läpi tätäkin tarkemmin siinä, mutta ajattelin, että näytetään nyt tässä X-Men Dark Phoenixin, ja ne, jotka tykkää kerätä premiumeja esimerkiksi, niin tämä on tosiaan Beat Collectionin, maailmallahan noita premium-julkaisijoita on useampaa kymmentä varmaan, niin Aivan. on. Semmoinen tuli hommattua, mutta Noniin. siihen jäi aika lailla nämä muuten Marvel-kuluttamishommelit. No sitten meillä on varmaan aika sanoa, että you are Venom, ja hypätä sitten sen niin kuin hampaallisen Spider-Manin kimppuun. Just, joo, kiitti. Nyt meni korvat. Ja kuten sanottu, korvat. On, mutta kuten sanottu, niin tuttuun tapaan, niin otetaan ensi mietteet Venom The Last Danceista ilmaspoilereita. Ja sitten kun ollaan ne kerrottu, varmaan arvosanaakin vähän annetaan jo siinä vaiheessa, niin sitten jos et ole leffaa vielä nähnyt, niin sitten
voi pistää siihen paussille, niin me aletaan puhua spoilereiden kerran, jotta Kyllä. saadaan oikein kunnolla kerrottu, mitä kaikkea siinä oli, koska siinä tapahtuu vähän kaiken näköistä, mistä me halutaan myös puhua Mm, jep. muillekin katsojille, niin pääsee siihen sitten vielä mukaan. Joten ei muuta, aletaan käymään läpi Aletaan. Venom kolmosta. Venom. Ja Venom. Eli Venom, The Last Dance-mietteet. Ossi, sinä olet meistä nähnyt tämän tuoreemmin tämän leffan, niin Kyllä. haluatko sinä aloittaa kertomaan, kuinka paljon sinä rakastit tätä Venom-elokuvaa? Joo, tosiaan. Tänään on siis perjantai 25.10. ja kävin tuossa 14.45 Finkino Plevnassa Aiseen salissa katsomassa tämän Kelly Marcelin ohjaaman ja kirjoittaman elokuvan Venom The Last Dance tuolla Finkino Plevnassa. Ja siis mä olin hyvin yllättynyt. Nimittäin mä en osannut arvata, että löytyisi tällainen Sonyn niin kuin Marvel-elokuva, jota mä tykkäisin vielä vähemmän kuin Morbiuksesta. Mutta nyt se on tapahtunut. Oho, Siis, oho. siis mä en siis tiedä, että mitä tässä on niin kuin, siis mä olin itsekin vähän melkein hämmentynyt, miten niin kuin, mua ärsytti koko ajan. Niin kuin, mulla on tosi harvoin elokuvissa niin kuin, tylsää nykyään, koska yleensä vaikka elokuva on huono, niin mä silti niin, musta on mielenkiintoista kuitenkin analysoida, että mikä tässä on vikana. Ja tää vaan jotenkin niin kuin, mä vaan koko ajan mietin, että ei vitsi, että mä haluan täältä pois. Mä en jaksa. Siis se jotenkin niin kuin, siis jos miettii, että kun mä kävin katsomaan edellisen osan, Let There Be Carnagein, niin mä nauroin siellä koko ajan, ja siis vaikka se onkin, niin kuin, siinä on paljon vikaa, niin siis taas tässä niin kuin, ei ollut, se huumori ei toiminut ollenkaan, se hädityskin oli siellä, tuntui, että niin kuin, Kelly Maasel oli kokonaan niin kuin, missannut sen niin kuin, osion tästä, ja sitten niin kuin, välillä, kun siinä yritettiin jotain huumoria, niin ne jäi tosi latteiksi. Tuntuu, että se Venomin ja Edin tämä outo suhde oli jotenkin tavallaan niin kokonaan, miten se olisi laimennettu. Että siinä ei ollut ollenkaan sitä samaa särmää, sitä omituista seksuaalisuutta, mitä aiemmin on ollut. Siis ylipäätänsä tuntuu, että tämä Kelly Marcel on unohtanut, että mitä on niin kuin tämmöinen outo, erilainen. Koska tässä on tämmöinen kohtaus, jossa mä voin sen verran kertoa, että tällainen sotilas menee Area 51 ja siellä on tutkijoita, joille se sanoo, että vitsit, niin kuin, te olette outoja täällä. Ja syy, minkä takia se pitää niitä outona on se, että yhdellä on joulukuusipinssi ja sitten niitä kiinnostaa avaruusolennot ja ne saattaa, koska nämä avaruusolennot on tietoisia, niin ne tuntee sympatiaa niitä kohtaan. Eli perus tämmöinen ihmisen myötätunto on omituista. Ja mä mietin siinä, että okei, tämän on ehkä tarkoitus näyttää, miten niin kuin, kovanaamainen ja inottava tämä sotilas on, mutta mulle se vaan kertoi siitä, että Kelly Marcel ei enää tiedä, että mitä on niin kuin, omituisuus, koska sitten niin kuin, hahmot on jotenkin mun mielestä niin kuin hyvin niin kuin köyhiä tässä. Toi edellä mainittu sotilas, niin sillä ei ole mitään niin kuin, Chiwetel Ejiofor esittää sitä loistavaa näyttelijää, mutta ei niin kuin siitä saada oikein mitään irti. Tavallaan tämä hahmo, niin kuin, mikä se oli nimi, Strickland, ei sano mitään, siis hänellä ei ole minkäänlaista niin kuin, taustaa tai motivaatio muuta kuin, että on sotilas ja suuttuu, kun menettää tovereita. Juno Temple, toinen niin kuin, ilahduttava näyttelijä, Ted Lassosta tuttu. Hän saa taustatarinan, joka Kyllä. ei mulle niin kuin, mä vaan katsoin sitä sillä, että onks, mitä? Voiko noin käydä? Mikä tässä on niin kuin, ja se jotenkin niin kuin, ei mitenkään resonoinut musta. Sitten siis niin kuin, sanoisin, että ohjaajana Kelly Marcel on niin kuin, ihan pätevä siis sinänsä,
Mutta sitten esimerkiksi niin voi olla, että tässä taas on Sonyn niinku tuotanto tullut silleen esiin, koska niinku, siinä olisi tämmöisiä kohtauksia, joissa laitetaan joku biisi soimaan ja olisi tarkoitus niinku näyttää jotain hauskaa tai toiminnallista. Ja sitten se kohtaus kestää vain pienen hetken ja siinä ei oikein Mm. saa sitä tunnetta. Et se tuntuu siltä, että niinku ei anneta tilaa sellaiselle leikkisyydelle ja sellaiselle niinku kiintymiselle näihin Mm. tilanteisiin. Sellaista niin kuin, koska näiden pitäisi olla fantasiatilanteita, mutta ne ei sitten tunnu siltä, koska ne Mm. menee niin nopeasti ohi. Ja erityisesti tässä on niin kuin Las Vegas-kohtaus, jossa mä huomasin oikein, että tämä on niin kuin jotenkin tosi heikosti niin kuin sommiteltu tämä kuva, tai tässä niin kuin musiikki pauhaa ja Tom Hardy kävelee siellä puku päälle, ja sen pitäisi olla Mm. niin kuin semmoinen joko huvittava tai tosi cool tai tällainen, ja mä en tunne mitään. Se on jotenkin niinku, se näyttää siltä, että siinä on oikeasti menty jollain videokameralla, joka on otettu tuolta marketista ja käyty kuvaamassa äkkiä joku, ja siellä Mm. ihmiset kävelee ruudun poikki ja tällä lailla. Ja Mm. sitten Mm. esimerkiksi niinku, lopussa siinä tulee vähän jotain mielenkiintoista, potentiaalisesti mielenkiintoista toimintaan liittyviä juttuja, mutta sitten Mm. taas se kuvaus on jotenkin vähän sellaista köyköstä, siis valastus on siinä aivan hirveä, mitkään niin kuin hienotkaan designit ei pääse oikeuksiinsa ja Mm. tällä lailla. Siis mä olin hyvin turhautunut koko tämän teoksen ajan, että jos olen oikein ymmärtänyt, sulla on ehkä vähän toisenlaista perspektiiviä antaa. Hei, Vai? joo. Puhutaan ihan siitä hetken kuluttua, mutta lähdetään liikkeelle Kelly Marshallista, koska sä hänestä puhuit paljonkin, ja mä haluan myös puhua. Kelly Marshall, joka on siis kirjoittanut tämän koko Venom-trilogian. Jep. Ja sen lisäksi hänellä on story by kredittiä tuossa Cruella-leffassa, ja sitten hän on ollut kirjoittamassa muun muassa 50 Shades of Greytä, ja tätä Tom Hanksin Saving Mr. Banks-leffaa, jossa Hanks näyttelee Walt Disneytä. Nämä on niin kuin hänen ne käsikirjoitusmeritit. Kun ohjauspuolellahan hän ei ole tehnyt aiemmin mitään. Tämä on hänen ensimmäinen ohjaustyönsä, mikä oli ensinnäkin tosi jännä, että me oli edellisessä leffassa Andy Serkis ohjaamassa. Nyt me vaihdettiin, hän ei tullut mukaan, koska hänellä oli joku muu projekti, mitä hän halusi ohjata, ja hän ei enää voinut ohjata tätä. Ja Sony sitten päätti, että ei se mitään, että annetaan käsikirjoittajan ohjata elokuva. Se kuulosti alusta asti vähän pelottavalta idealta, koska tulee mieleen se, kun Foxin puolella siis, kun Simon Kinberg, tuottaja ja kirjoittaja ohjaston Dark Phoenixin. Kyllä. Ja sama näkyy tässäkin. Että ehdottomasti. Siis tämä oli todella huono veto, mutta sen lisäksi oikeasti, niin kuin sä sanoit, niin musta tuntuu, että Kelly Marshall on unohtanut täysin nämä hahmot, mitä hän on kirjoittanut jo 2 leffaa. Siis niin kuin, oli niin kuin täysin outoja asia. Hän niin kuin, oikeastaan tässä leffassa unohdetaan melkein kokonaan, mitä viime leffassa on tapahtunut. Tässä niin kuin pikku viittaus, jos yksi hahmo tekee paluun ja näin, mutta niin kuin hahmona esimerkiksi Eddie Brockin kasvutarina, mitä ikinä se on ollutkaan viimeiset 2 leffaa, niin tämä dissaa sen ja se vähän unohtaa asioita. Sen lisäksi tässä elokuvassa on niin kuin useampi tarina, vähän sivujuoni, hahmot saa taustatarinaa, ne on hölmö, niin kuin sä sanoit, esimerkiksi tämä Juno Temple-hahmo, mutta sen lisäksi se unohtaa hyödyntää niitä millään tavalla, niitä niin kuin hahmoja. Että niin kuin tehdään taustatarina, täällä Juno Templen Dr. Payneilla oli traaginen tausta. Ja sitten sellainen, että ketä kiinnostaa, millainen tausta sillä oli, koska sitä ei hyödynnetä millään tavalla. Niin kuin, siis, voidaan puhua vähän spoilerin puolelle, että niin kuin mitä hänestä on hyötyä tässä, mutta niin kuin silti, että mitä hemmettiä. Ja kuten mä sanoin, niin Andy Serkis ei tosiaan ohjannut tätä, mutta hän on näyttelemässä tätä Knullia, mitä me saatiin myös tieto aikaisemmin. Jep. Mä tykkäsin siitä Knullista tässä leffassa. Ja tämä alkoi hyvin sellainen pikku kauhufiiliksellä.
mistä mä niinku dikkasin sellatti, mutta Mm. sitten hyppää siihen Venom-leffojen tyypilliseen komediaan, mikä ei toimi sit yhtään. Eli siis tässä on niinku koko ajan semmoista hauska juttu. Ja sitten mä katson Monttuakin vähän niin kuin, että kuiten pitäisi olla hauskaa. Että niinku, tää on vähän tyhmä. Siellä oli muutama semmoinen kohtaus. Esimerkiksi, ei nyt spoilereita sinänsä, koska se nähtiin trailerissakin, mutta kun Eddie menee tällaiseen paikkaan, missä on tällainen vähän niin kuin moottoripyöräjengin tyylinen jengi, ja sitten siinä tulee semmoinen niin kuin kohtaus. Niin tässä yhtäkkiä puhutaan niin kuin pari minuuttia pelkästään vaan, että meissä asuu synkkyys sisällä. Ja sitten Eddie on vaan sanonut, että minussa vasta asuukin synkkyys sisällä, etkä tiedä millainen se on. Ja nämä hahmot juttelee sitä 2 minuuttia siinä varmaan yhtäkkiä. Se oli vähän niin kuin koominen, ja miten se sitten, kun kaikki tietää, että okei, tämä on Venom, mutta tässä niin kuin jauhetaan just sellainen, että varmasti, että kaikki yleisökin tietää, että se on Venomin kohta, se tekee jotain kivaa. Yep. Niin nämä jutut, mitä tässä leffassa oli, niin oli paljolti sitä. Mutta on niin hauska tämä perspektiiviero, kun sä sanoit, että niin, mennään siihen tyypilliseen Venom-leffojen huumoriin. Ja mä taas koin, että siihen ei päästy siihen aiempaan huumoriin, vaan tämä jäi tollaiseen. Mä en väitä, että me päästiin siihen, vaan niin kuin sitä, että tämä hyppää sellaiseen, että yrittää olla humoristinen niin kuin Venom-leffat on. Se hyppää pois siitä kauhusta ja siitä jännityksestä, ja se hyppää siihen ha-ha-juttuun, mutta se ei toimi pätkääkään. Ja siis ei aivan. Jos aiemmissa leffoissa oli niinku sellainen hyvää huumoria, mistä mä en nyt ihan täysin varma oliko, eka se ehkä oli, mutta tämä oli koko ajan sellainen, että mä olin enemmänkin sitä mieltä, että miksi tämä yrittää olla hauska, kun tämä ei ole. Se Edin ja Venomin suhde oli siis aivan niin kuin totaalikaameet, kun siinä oli koko ajan. Miksi se Venom-symbiootti yrittää olla koko ajan hauska? Miksi se yrittää olla koominen sivuhahmo ihan koko ajan ja ilman, että siinä on mitään hauskaa? Mun tuli semmoinen mieleen koko ajan. Joo, kyllä mä ymmärrän. Siis se tuntui just siltä, että sen sijaan, että siinä olisi niinku käsitelty sitä niiden suhdetta ja miten outoa se on, niin se oli just silleen niinku jotenkin sellaista väkinäistä. Siis mun pitää sanoa, että siinä heti alussa siinä se ensimmäinen kohtaus, kun Knull esitellään, niin mä olin siinä silleen, että okei, no, tää on tämmöistä perus. Mennään, odotan, että saan kaiken tiedon, mitä tarvin. Että muuhun se ei jotenkin, siis ylipäätänsä Knulli ei mulle toiminut. Mä en ole lukenut niitä sarjakuvia, mutta jos se on tällainen, niin en ole kyllä vakuuttunut koko hahmosta, koska tää oli jotenkin niinku, mä koin sen hyvin geneerisenä sellaisena, joka haluaa vaan tappaa kaikki, ja hänet on vangittu, ja hän silleen haluaa sieltä pois. Ja se on vähän silleen niinku, eihän tuo nyt ole epätavallista, että tuodaan uutta niinku tällaista taustatarinaa 3. elokuvassa. Tässä esitellään tämmöinen koodeksi, joka Venomilla on, jonka Knull haluaa, että hän pääsee vapaaksi. Ja siis eihän se epätavallista ole, mutta tässä se jotenkin niinku oikein tuntui silleen niinku kirjoittamalla kirjoitetulta, just silleen, että tarvitaan nyt joku syy. Ja sitten kun siitä ei mitenkään ollut niin kuin aiemmin justettu, mä muistan erittäin hyvin sen, miten ekassa elokuvassa Venom sanoo siitä, miten hän on niin kotiplaneetalla luuseri, joka on niin kuin, musta niin hyvä, niin kuin huvittava, että joku oikeasti kirjoitti sen aikanaan. Mutta sehän ei tule mitenkään tässä esille, vaikka tässä tulee niin kuin paljon muitakin symbiootteja avaruudesta ja vähän muitakin otuksia. Ihan siisti design sellaisella avaruuskoiralla, joka sinne hyökkää. Ei sitä nyt voisi hyväksi pahikseksi sanoa pelkästään sen perusteella, mutta ainakin siinä oli joku tehnyt hyvää suunnittelutyötä. Joo, tämä hauska tämä avaruuskoira, mikä hyökkää, ihan kuin Alien-leffojen xenomorfi. Siis se yrittää selvästi olla sen hiton hahmon nimikin on Xenophagen, koska miksi ei olisi. Ja sitten se näkee vähän siis niin kuin Predator. Mua niin paljon siis. Mutta
Siis meillä on Mutta niinku, ensinnäkin siis meillä on pahis, jonka nimi on Knull, joka on niin ruotsialainen, se on ruma sana rakastelulle, sanotaanko näin. Ja sitten niin meillä on nämä xenopagenit, ja sitten siellä niinku jotenkin oikein iskee silmään, että siellä on tämä ää, englanninkielinen haukkumasana homoseksuaalille ihmiselle siinä, ja se oli jotenkin niin outo, kun se pomppaa sieltä. Ei sillä tietenkään tarkoitettu mitään, mutta se vaan niin kuin mulle iski silleen, että anteeksi, sen on mikä? Ja sitten joo, se oli kyllä niin kuin, ehkä siinä haettiin just jotain tämmöistä alien niin kuin, viittausta, mutta mitä se käytännössä tarkoittaa, on se, että mä mietin, että vitsi, olisipa kiva, jos mä olisin katsomassa Alienia tämän sijaan, että Alien Romulus oli kyllä aika hyvä leffa silleen, että ei mm, mikään täydellinen sekään, mutta niin mm, tähän verrattuna silleen, joo, sit siis joo. niin, Mut mä varastan sen verran, joo, varasta. ennen kuin jatkat, niin siis mä pidin jotenkin siitä Knullista, siis miten se tässä oli tuotu. Mä tiedän sarjakuvista tämän hahmon. Mä oon lukenut Knull-tarinoita. Knullhan on siitä mielessä uusi hahmo, että Knull on tullut vasta Marvel-sarjakuviin samana vuonna, kun eka Venom tuli, eli 2018. Jep. Eli se on todella uusi hahmo. Sen takia siihen ei ole hirveästi varmaan viitattu aikaisemminkin. No se mutta pääsee. tämä vaikuttaa just siltä, että tekijät on nyt lukenut jostain syystä tämän, oliko se Donny Cagesin Venomit, jossa Knull esiteltiin ja oli isommin mukana, ja sitten tuli tämä King in Black ja näin poispäin. Ja siinähän on tosi tärkeässä asiassa just tämä kodeksi, ja miten Knull yrittää ensin päästä vapaaksi sieltä vankilasta, ja sitten tulee niin kuin pidemmän ajan kuluttua isompi pahis, ja sitten se yrittää vallottaa koko niin kuin maapalloa ja jäne, ja tuhota oikeastaan kaiken, ja niin kuin, joo, ja se, että Knull on niin kuin symbioottien jumalhahmo, tosi voimakas ja näin poispäin, ja näin, niin kuin, tämä ei tuo esillä tarpeeksi tätä hahmon taustaa, vaan sitten kirjoitetaan vähän semmoinen Thanos-mainen ensi-esiintyminen, että tämmöinen pahis on, ja sitten nähdään jossain mahdollisesti, paitsi että on trilogian viimeinen osa, ja tämä vaikuttaa vähän, että jatko ei välttämättä tule. Tom Hardy ei halunnut ainakaan enää tehdä Venomei, paitsi että hän halusi silti tehdä MCUn puolella jotain ilmeisesti. Mut joo. Voidaan spoilereissa lisää, mutta niin. Siis yksi, niin kuin, mikä tässä tulee mieleen, ja siis, niin kuin, yksi ehkä niin kuin, suurimmista synneistä, minkä tämä tässä Knullin kanssa toteuttaa, on se, että niin kuin, tämän jälkeen niin mun ei edes tee mieli tutustua siihen hahmon sarjakuvista, joka, siis, koska mulla jotenkin niin kuin, ajat tommonen, kun se nyt on, sillä joku niin kuin, pappa, pitkätukkainen pappa, joka istuu tuolilla ja murisee ja haluaa niin kuin, tappaa, koska hänen symbioottilapsensa niin pettivät hänet. Ja siis niin kuin, sitten jäi niin semmoinen niin kuin, paha maku, ettei niin kuin, haluaisi niin kuin, enää nähdä. Aha, mutta se on pahis. Totta kai sun jäi paha maku pahiksesta. No niin. Mutta siis mulla tuli tosi paljon mieleen Knullista Andy Serkis Star Wars-leffoissa. Koska siis mun mielestä se kun esitellään Force Awakensissa, niin semmoinen samantyylinen ääni, hän vähän jyrisee siellä jotain, mutta sitten nämä unohtaa täysin, että pitäisikö tällä hahmolla käyttää jotain niin kuin enemmänkin. Niin, en tiedä. Siis mun mielestä niin kuin Snokella oli kuitenkin niin paljon persoonaa, että niin, oli jälkimmäisissä leffoissa, mutta jos vertaa just ensiesiintymiseen, niin tuli tosi tietenkin paljon samaa fiilistä. Ja siis vaikka se niin kuin tapetaan jo tavallaan seuraavassa leffassa, niin sillä oli silti niin kuin selvä tarkoitus mun mielestä verrattuna tähän niin kuin, mä en koe, että tämä niin kuin Knullin välintulo esimerkiksi just niin kuin
voimistaisi Venomin ja Edin suhdetta Mm. niin kuin millään tavalla, joka oikeasti tuntuisi. Sitten ihan asiasta niin kuin kukkaruukkuun, siis tässä trailerissakin me nähtiin, että siellä on Rhys Ifans ja hän esittää tällaista perheen isää, jotka ovat tällaisia matkalaisia. Mm. Ja siinä oli pari hellyttävää kohtaa, miten niin kuin Edi puhuu yhdelle lapselle, ja nämä on siis tämmöinen alien-hullujen perhe, etsii Joo, tämmöinen vähän alieneita, ja hippiperhe. jep, just tällainen, ja ihan hauska ehkä idea, mutta mulla jotenkin siis niin kuin, en mä välittänyt niistä, musta ne ei jotenkin niin kuin, tuonut tarpeeksi lisäarvoa siihen, Ja siis... jotenkin niin kuin, ihmistyyppinä niin kuin, tosi rasittava sellainen niin kuin, huuhaa alien uskovainen tällainen. Tuo semmoinen niin kuin väkisin on pitänyt tuoda, kun tässä on alieneja, on nämä symbiootit ja niin. näin, ja sitten niitä metsästä tämmöinen xenomorph-tyylinen ötökkä, niin pakko tuoda, tuodaan tähän tämmöinen koominen alien salaliittoihin uskova perhe, joka sitten haluaa matkustaa Area 51 ja nähdä sieltä, ja sitten kuinka ollakaan Area 51 ollaan lopettamassa, mutta siellä on oikeasti Area 55, mikä siellä on täydessä työntouhussa, samaan aikaan, ja siellähän on paljonkin alien-jutskaa, joten joo. Kyllä. Joo, mutta joo. siis se oli hauskaa, siis jos mietitään Rhys Ifansia viimitteeksi, mitä hän on näytellyt, niin hänhän on siis aivan mahtava House of Dragonissa, jossa hän näyttelee nyt 2 kauden verran. Ja siis yhtäkkiä, kun hän hyppää tällaiseen muka hauskaan hippihaamoon, niin mä olin sanonut, että ei oikeasti, mikä lahjakkuuden hukkaamista suorastaan, että on niinku tämmöisen roolihahmo otettu. Lahjakkuuden hukkaaminen jotenkin kuvaa tätä elokuvaa jotenkin, siis, niinku, koska kun katsoo niinku, Tom Hardy ei saa tehdä sitä, mitä hän on niinku, tehnyt näissä aiemmissa elokuvissa kunnolla. Rhys Ifans tosiaan niinku, aivan käsittämätön. Chiwetel Ejiofor ei minkäänlaista saa persoonaa. Juno Temple, joo siis ei, siis se on jotenkin niinku, pinta on niinku, löydetty sille hahmolle, mutta ei se tavallaan resonoi. Ja joo, siis ei niinku, kukaan ei oikeasti pääse loistamaan tässä elokuvassa oikein. Et se on niinku jotenkin tosi niinku sääli sillä lailla, että tässä niinku paljon niinku tällaista lahjakkuutta heitetään vaan ruudulle ja oletetaan, että katsojille riittää, että saa ihastella näitä tuttuja kauniita ihmisiä, että ja ei se vaan niinku riitä oikein mihinkään. Sitten mulla on semmoinen kysymys, että mikä homma näillä oli yhtäkkiä ottaa hirveän määrä tällaisia Marvel-näyttelijöitä uusiin rooleihin niin tässä leffassa. Meillä on Chiwetel Ejiofor, joka on näytellyt Mordoa Marvel-leffoissa. Meillä on Andy Serkis, joka oli Claw, ja meillä on Rhys Ifans, joka nähtiin liskona Amazing-leffoissa. Ja sitten niin tässä viimeisimmässä Hollandin Spider-Manissa myös pyörähti tämä hahmo. Niin, miksi yhtäkkiä tähän pitää tuoda kaikki niinku tämmöiset mukaan uusilla hahmoilla, mitkä on aivan kökköjä joka ainoa meille. No, niin, mä tykkäsin Serkisin knullista edelleenkin hieman, mutta silti. Joo, siis tosi niinku, kummallinen silleen, koska eihän nyt näyttelijöistä ole pulaa, ellei sitten ollut just aikataulujuttu tai sitten se on vaan sitä, että nämä on ne ihmiset, joiden kanssa Kelly Marcel halusi työskennellä, tai tällainen, niinku, nämä sattuu oleen paikalla tai saatavilla, kuin kuvaukset tapahtuu. No jos sekin on joskus Esimerkiksi Andy Serkis kuitenkin oli omalla naamalla MCUn puolella. Tässähän on sitten taas tehty tuttuun tyyliin vähän motion capturella ilmeisesti, niin, tai jollain CGI-tyylillä, niin sinänsä se nyt ei ole niin sellainen, mutta niinku,
Ja Andy Serkis, joka ohjasi kuitenkin edellisen leffan, jos hän haluttiin hiukan tuoda sit mukaan tähän, että Niin, hän olisi sepä. halunnut kai ohjata tämänkin, mutta sitten oli se toinen projekti, jonka hän halusi mieluummin tehdä ensin, niin jos haluttiin Mm. tuoda, mutta joo, ole hyvä jatkava. Niin, mitähän mä olin sanomassa. Niin siis tämä näin, että joskus, niin, kun sitä oltiin ihmetellä, että miten tämä niin, yksi huonoimpana ohjaajana pidetty Uwe Boll, miten hän saa niin kuin, oikeita Hollywood-tähtiä hänen elokuviinsa, niin hän on kuulemma paljastanut, että jos sä et välitä, että kenet sä saat, jos sä haluat vaan joku tähden, niin sit sä vaan kysyt kaikilta agenteilta, että ketä on saatavilla ja kellä sattuu oleen se päivä pari aika siihen ajankohtaan. Niin sillä lailla saa tuollaisia tähtiä, että siis niin kuin en ihmettelisi, vaikka taisi just sillä lailla kerätty ihmiset tähän, että koska mä nyt en tiedä, että voiko olla niin, että niin kuin tuottajat on lukenut tämän käsikirjoituksen ja ollut silleen, että okei, että tämä on sotilas, eikö ihan selvä, niin Jivetel Ejiofor, ja ei vitsi tämä hippijätkä, että niin, ilmiselvä Reese Ifans, niin en oikein usko, että silleen, niin kuin se tuntuu just silleen, että siinä on otettu se, kuka on ollut saatavilla, kuka on tarvinnut rahaa asuntolainaa tai jotain muuta, että minkäänlainen niin kuin intohimo ei tässä kyllä missään vaiheessa näy yhtään, että kukaan ei erityisemmin tunnu olevan paikalla siellä, paitsi ehkä se, joka näyttelee tätä, onko se Rouva Cheng, tämä, joo, hän niin kuin sanotaan, että joo, Becky Lou Rouva Cheninä, ja ilahduin hänen niin kuin, lyhyestä piipahduksestaan, mutta siinäkin siis tavallaan, niin siinä olisi tarvinnut jonkun vähän pätevämmän ohjaajan tai laadukkaampaa leikkausta ja niin koreografiointia siinä tanssikohtauksessa, mikä me nähdään, koska se muuten niin kuin, voisi toimia hauskana kevennyksenä. Että, joo. Halutaanko me puhua vähän leffan tarinasta tällä pikapuoliin ilman spoilereita vielä? Joo, voihan siitä. Sen verran, niin Ossi voi hienosti referoida lyhyesti tämän tarinan. Joo, siis perusjuoni on siis se, että mitä niin kuin vuosisatoja sitten, vuosituhansia, niin avaruudessa symbioottien luoja Knull tavallaan, niin symbiootit ikään kuin pettivät hänet, koska hän oli niin väkivaltainen ja vaarallinen, vai mitä olikaan. Mä oon vasta nähnyt tämän leffan ja unohtanut jo silti osan, mutta hän vapautuakseen vankilastaan, hän tarvitsee tällaisen kodeksin. Ja missä tämä kodeks on? No, kun symbiootti yhdistyy johonkin olentoon, ja tämä toinen olento kuolee, ja sitten tämä symbiootti herättää tämän olennon eloon, silloin näiden välille muodostuu tämä kodeksi. Ja koska aiemmassa elokuvassa Tom Hardin Eddie kuoli ja Venom herätti hänen eloon, heillä on tämä kodeksi. Ja kaukaa avaruudesta Knull pystyy tämän aistimaan, ja hänellä on tämmöisiä näitä xenofageneita, jotka sitten voivat nähdä tämän kodeksin, he lähtevät maahan. Ja samaan aikaan maassa Editä ja Venomia jahdataan, koska heitä epäillään tämän yhden poliisin kuolemasta, joka tapahtui edellisessä elokuvassa, paitsi että kyseinen poliisi ei ole kuollut. Joten he ovat Meksikossa, ja sitten pian heidän peräänsä tuleekin tämmöinen rakikoira, ja siinä sitten sitten mitäs, niin meillä on nämä armeijajätkät ja tutkijat, jotka tutkii symbiootteja ja haluaa niin kuin myös selvittää, että onko nämä symbiootit uhkamaalle vai ovatko he ehkä sittenkin liittolaisia suurempaa uhkaa vastaan. Ja suunnilleen näin se vissiin meni. Että tosi, siis yksinkertaisuus ei tietenkään ole huono asia, mutta vähän tommonen tönkkö. Siis, tai sanotaan näin, että se ei haittaisi, että se on noin yksinkertainen sinänsä, jos se palvelisi jotain niin kuin suurempaa tarkoitusta, jos se palvelisi just jotenkin merkittävällä tavalla niin kuin Edim ja Venomin suhdetta tai edes näitä uusia hahmoja, mutta ei se oikein niin kuin
tunnu silleen mun mielestä merkittävällä millään tavalla. Vähän Joo, sellaiselta niinku siis mulla on niin Underworld-numerolta, jolla ei ole niinku... vähän, ja sen lisäksi että tuntuu kovasti siltä, että täällä on paljon ideoita, mitä tää on, niin kuin, on kirjoitettu ehkä postit-lapuille ylös, ja hei, näitä on hyvä juttu, ja sitten on, sä oot, että no mitäs mä sitten tästä, sä oot, että hei, ei mitään, liimataan ne kaikki yhteen, niin kyllä sit saadaan jotain, ja sitten sinne vähän niin kuin heitellään vaan tiettyjä asioita jotenkin, että nämä on hyvä tuoda mukaan, mutta sitten ei niitä jakseta kehittää oikeastaan mihinkään Joo, suuntaan. siis vähän tämä, kun usein kuulee siitä, että esim. Marvel Studiosilla usein tehdään paljon just etukäteen, suunnitellaan tiettyjä kohtauksia, jotka sitten kirjoitetaan niiden ympärille se elokuva. Mutta tässä jotenkin se näkyy tosi voimakkaasti, että tuntuu sille, että hei, kuin siistiä olisi, jos Venom yhdistyisi hevoseen. No ja onhan se aika siisti idea. Mutta sitten kun se on just tolleen, niin kuin, että vaan läntätään, että niin kuin, okei, nyt me tehdään tämä kohtaus, nyt tehdään tämä kohtaus, jossa Venom tanssii, nyt tehdään tämä kohtaus, jossa se syö nämä rikolliset, nyt tehdään tämä kohtaus, jossa mennään Area 51 ja siellä tavataan muita symbiootteja, nyt tehdään tämä kohtaus, jossa tämä perhe tulee ja nyt tehdään tämä kohtaus, jossa Tom Eddie niin kuin, on puku päällä Vegasissa ja kaikki tällaiset, niin kuin, se tuntuu just tollaiselta, että on niin kuin, ollut kasakohtauksia, jotka on yhteen. Mutta, nyt me päästään siihen muttaan. Mä silti jotenkin viihdyin tämän leffan kanssa. Niin, mä kuulin. Mulla oli jotenkin sellainen, niin kuin, siis siinä on paljon asioita, mitkä mä ärsyttää, mutta mä jotenkin silti viihdyin tämän kanssa. Siis niin kuin mä sanoin, mä tykkäsin tästä niin kuin nullista, miten sitä tuotiin tässä, vaikka sitä ei osattu hyödyntää kunnolla, ei viititty hyödyntää kunnolla. Mä jotenkin tykkäsin niin kuin tietyistä asioista, niin kuin sellainen esimerkiksi, no miten mä sanoisin, Eddie Venom, ne on pakomatkalla ja heillä on niin kuin ideaa, mihin he haluaa mennä ja miksi he haluaa sinne mennä, kun niin he päättää, että he lähtee New Yorkiin ja näin, mutta sitten tapahtuu tiettyjä asioita ja niin kuin, siellä oli hyviä asioita, mutta silti mua raivostutti tosi moni asia ja mä en lopulta tiedä, että kuinka paljon mä tykkäsin tästä, vaikka mä, niin kuin, jotenkin mä viihdyin tämän parissa. Siellä oli ihan hyvä, mä tykkäsin jotenkin loppupuolellakin, kun me päästään, tulee vähän Action Jackson ja siellä Area 51 ja näin, niin mun mielestä siellä oli ihan viihdyttäviä asioita, mutta siellä oli paljon silti sellaisia asioita myös sielläkin, mitä niin kuin ei vaan toimi kunnolla. Se niinku, tuodaan ideoita, hei tämmöinen juttu ja tämmöisiä juttuja, mutta silti niitä ei osattu kunnolla hyödyntää, joten niinku, mä tykkäsin jollain oudolla tavalla tästä, mutta silti mä en tykännyt, että niinku, tää on hyvin ristiriitainen mielipiteet tästä, mutta niin vähän tuntuu olevan muillakin, että tämä on saanut paljon huonoja, mutta siellä on ollut niitä, jotka on kyllä ihan tykännytkin tästä niin kuin, leffasta. Ja tämä on hyvin hassu sinänsä, koska siis mä jotenkin viihdyin, kun mä katsoin tätä leffat. Että mulla oli semmoinen fiilis, että jees, tämä on ihan niin kuin hyvä ja niin kuin tällätti. Mutta sitten mua ärsytti tietyt asiat, niin kuin esimerkiksi se, että hei, tämä yrittää koko ajan olla hauska, mutta ei mua kyllä kertaakaan niin kuin naurattanut tämän leffan aikaan niin kuin nämä niin kuin vitsit ja niin kuin tämä meno. Ja mua ärsytti paljon myös Eddie ja Venomin tämä koko suhde, tämä symbioosi niin sanotusti tämän leffa-ajan. Ja tässä on paljon tyhmiä asioita, osasta voidaan puhua hetken kuluttua spoilereissa, mitkä niin kuin ärsyttää enemmänkin ja näin, mutta niin kuin mä jotenkin silti ihan viihdyin tämän parissa. Jännästi. Kyllä mä tästä enemmän tykkäsin kuin Morbiuksesta tai Madame Webistä. Ja mä oon nähnyt Let There Be Carnagein kerran, mutta mä luulen, että mä tykkäsin tästäkin enemmän kuin siitä. Mulla on semmoinen muistikuva, että se ei ollut niin hyvä. Joo.
Joo, makuunsa kullakin. Mulle tää siis oli jotenkin niin, siis tavallaan siis Morbius oli turhauttava, koska sillä ei ollut mitään, äh, mitään tällaista niin kuin intohimoa tai minkäänlaista kunnianhimoa, minkäänlaisia tavoitteita, ja kaikki oli vaan niin kuin geneeristä, siitä mistä aitaan mataliin. Madame Web oli silleen melkein, että hei, kaikista huolimatta te melkein teitte niin kuin hyvän elokuvan. Eivät tehneet hyvää elokuvaa, mutta tekivät sellaisen niin kuin tasan, niin, jossa on sekä hyviä huoneja. Tämä oli jotenkin silleen, että niin kuin, teillä olisi ollut hyviä elementtejä käytössä, teillä oli jotain, minkä päälle rakentaa, teillä niin kuin, mutta sitten jotenkin tuntuu, että niin kuin, siis te ette vaan jotenkin niin kuin, miten se nyt sanoisi, vähän niin kuin menitte siitä, mistä aitaan mataliin, ette enää, tuntuu, että ei enää kiinnosta niitä. Ja sen takia tämä saa jotenkin niin suunniltaan, mutta sille tuntuu oikeasti, että tavallaan kaikkien niin kuin sekä näiden tämän parissa työskennelleiden ihmisten että sitten niin kuin yleisön ja kaikkien muiden tavalla niin aika olisi niin kuin, tuhlattu. Ja mulle hyvin harvoin tulee niin voimakas niin kuin suuttunut reaktio. Ja voi vaikuttaa myös se, että tulee niin kuin päänsärky just siinä leffa-aikana, joka vielä sitten vielä enemmän niin kuin nostatti sitä ärsimyksen tunnetta. Että siis niin kuin, tosi monet ihan vaan niin kuin musiikkivalinnat oli musta vaan tosi ärsyttäviä. Ja niin kuin, kaikin puolin siis niin kuin todella vaikea kokemus. No, joo. Ja tämä leffa ei ole kaikille. Mä olin katsoa lehdistönäytöksestä ja yksi lähti kävelee kesken leffaa. Ei No pystynyt. Mä niin, ajattelin ensin, että jaha, saikohan tarpeeksi vai menikö vessaan, mutta ei tullut takaisin, joten taisi saada no niin, tarpeekseen. Että, jep, niin, voi olla. ei selvästi. Toki meillä siis Turun päässä, täytyy mainita vielä sen verran, niin meidän lehdistönäytöksessä kaikki muut on keskiältään lähempää 60, että Niin. ei sit varmasti ollut ihan häntä varten tämä leffa. Mutta oliko meillä tässä kohtaa kaikki ilman spoilereita, mitä me halutaan sanoa? Joo, ei mulle ainakaan tule enää Eli, sitten eli oikein mitään. enää puuttuu arvosana, jotta nekin, jotka ei halua kuulla spoilereita, niin saa sen arvosanan. Ja tuttuun tyyliin 4–10, eikös näin ole, joten älä yritä alle lähteä, Ossi, nyt ollenkaan, paitsi jos on aivan pakko mennä alle. Mä en ole koskaan allekirjoittanut sitä, että mä tästä 4–10. Kyllä mä käytän kaikkia niitä numeroita. Ja Kaikkia kuten, numeroita. niin, kaikkia 10. Ja siis Joo. mä annoin aikana niin Morbiukselle 2, koska se teknisesti ottaen oli silti yhä elokuva. Ja niinhän tääkin on. Mä muistin, että 3. Okei, joo. Vai oliko se 3? No, anyhow. No, joka tapauksessa siis mä olin niin kuin, vihainen tämän jälkeen, että mä annan tälle 1. Haistakaa niin kuin, perse, koska nyt niin kuin, ei siis. Ei ole oikein mitään, niin kuin, minkä takia mä voisin sanoa, että niin kuin, siellä on jotain näyttäjä-ihmisiä oli välillä ruudulla. Kiitos siitä. Siitä saatte pisteen. Ja niin, siitä saatte pisteen, että ihmisille varmaan maksettiin ja he saivat niin kuin, ruokaa pöytään tämän ansiosta. Että, niin kuin, mutta ei siis todellakaan. Että nyt on niin kuin, harvinaisen siis. Mä välillä niin kuin, mietin, että onko mä liian helppo ihminen, tykkääkö mä liikaa niin tosi monista asioista, mutta tämä oli semmoinen niin kuin, raikastava muistutus, että ei todellakaan, että mulla on standardeja ja joskus niin kuin, tapahtuu totaalinen riman alitus ja tämä oli se. Mä oon iloinen kaikkien puolesta, jotka pitää tästä, että mä en halua niin kuin, sille linjalle lähteä, että mä en jotenkin niin kuin, näkisi tällä sitä arvoa ja tällä lailla, että niin kuin, älkää kukaan ottako tätä henkilökohtaisesti. Mä tiedän, että sarjakuvafanit on aika herkkää porukkaa, mutta siis niin kuin, ei. Tämä oli mulle niin kuin, täyttä kryptoniittia, että niin. Onko se teräsmies? Mä en tule koskaan katsoa toivottavasti uudestaan. Paitsi sitten, kun tulee se kuuluisat sanat, Ossi, I dare you. niin, nyt katsotaan.
kerran vuodessa. Okei, Tehdään joka sanotaan, että mä en vuosi. tule tänä vuonna katsoa tätä uudestaan. Tehdään Voi joka olla, että vuosi silleen, sellainen. ehkä sitten kun me tiedetään virallisesti, että tämä Sonyn pyhäelma on ohi, sitten kun Cravenit ja kaikki muutkin ihmeelliset yritykset on tullut, ja sitten me halutaan tehdä joku retrospektiivi, että oliko se nyt niin kauheata, niin kyllä mä nyt varmaan sitten. Ja onhan se aina tietenkin, sit kun on kuunnellut vähän enemmän porukkaa, perspektiivejä niiltä, jotka on tykännyt, niin ehkä sitten pitää antaa uusi mahdollisuus. Mutta tällä hetkellä on semmoinen tunne, että mä en missään nimessä halua nähdä tätä uudestaan. Että, joo, mutta sulla on varmaan joku vähän mukavempi arvosana, jonka uskaltaa ehkä viedä kotiin näytettäväksi. No mä oon kotona, että sinänsä jo. Niin. Nyt mulla on kysymyksenä se, että kun sä lähdet 1-10, niin pitääkö mun mennä sillä samalla numeroskaalalla 1-10, jotta se on loogisempaa? Koska tämä on nyt hyvin tärkeä kysymys ensin, että mennäänkö me sillä samalla kuitenkin, jotta ollaan johdonmukaisia. Ja jos vastaus on kyllä, niin. otetaan sieltä asti, niin sitten tämä voi olla hankalampi. Sitä voi olla hankalampi tämä homma, jos mä oon tottunut aina ajattelemaan niin kuin 4-10. Joo, mä ymmärrän sen. Mulla on ehkä se, koska esimerkiksi Letterboxin kautta on tottunut siihen tähtijärjestelmään, ja siinähän sitten vaan kun otetaan 10 skaala, niin sitten kaksinkertaistetaan ne ja tällä lailla, että mutta joo. Tuolta. Jos me lähdetään 1 asti, joo, niin mä annan arvosanaksi 5. Noniin. Mä viihdyn tämän parissa sen verran, että mä annan 5. Mä en sen yläpuolelle pysty antaa, koska tässä on niin paljon tyhmiä asioita kuitenkin. Ei. Mulla on semmoinen fiilis kuitenkin, että mä pidin katsomasta. Niin. Mulla oli semmoinen ihan hyvä leffakokemus kuitenkin. Ei semmoinen, että hitto, miksi mä oon täällä. Hauskoja asioita, mikä viihdytti mua. En mä tarkoita hauskoja välttämättä, siis, koska niitä ei tässä ollut. Vitosen Madame Webille, joten siinä mielessä musta tuntuu, että mä ymmärrän hyvin, että mistä sä puhut, koska se oli just se oli mulle just semmoinen kokemus, että tässä on jotain yritystä, tässä on jotain potentiaalia, joka ei ole vaan onnistunut. Siinä, missä taas tässä Venomissa taas tuntuu, että tässä oli potentiaalia, jota ei suostuttu käyttämään, joka on semmoinen ero näiden välillä. Mutta joo, ymmärrän mistä tulet. Okei. Se siis siitä, ja voidaan hypätä spoileriosioon. Mutta ensin täytyy kysyä yksi kysymys, Ossi. Kerro. Kysy. Onko sinulla herkät korvat? Mulla on herkät korvat. Pitää muuten sanoa, että meidän Discordissa niin Grindelorian on juuri nähnyt tuon elokuvan. Ja hän sanoi, että en tiedä, ehtiikö laittaa vielä jotain, mutta olipahan elokuva. Että sen voi tulkita monilla tavalla. Odotan kyllä innolla, että... Hän lainasi Ossia. Ja sen voi tulkita monella tavalla, paitsi mä tulkitsin sen vain yhdellä tavalla, ja nyt kun ollaan keskusteltu täällä, niin mä tulkitsin aivan oikein tämän Rossin kommentin. Mutta nyt hän häiritsi pahasti tätä minun kysymystäni, ja kysymys kuuluu, että onko sinulla herkät korvat? On mulla herkät korvat. Kyllä. Mikä siihen auttaa, jos on herkät korvat ja ulkona on esimerkiksi kylmä? Varmaan sellainen pipo, jossa on MPS-logo. Kyllä, MPS-logolla varustettu pipo. Nyt niitä saa. Ei kai mitä, saako? Saa, kyllä. Nyt sellaisia saa kuulla. Nyt sitä saa. MPS-tuotteita. Täyteen MPS-pipoa. Vaikka niinkin. Vaikka pukin korttiin.
Pakko ne vaikka kiristyy. sinnekin. Kyllä, mutta ei siinä kaikki. MPS-lokolla Eikä. varustettuja tuotteita on vaikka ja kuinka vähän joka lähtöön. Sä voit Ei. hommata itsellesi MPS-lokolla varustettua pipoa, lippistä, teepaitaa, kupparia, vähän housuja, öö, Oi, tai, olen aina tai halunnut housut. mukia, kuppia, kassia, Uh, reppua, laukkua, kenties lapsille jotakin. On silloin oh, sitten pikkuvauva. Haluat jonkun bodin, missä on MPS-logo hälle. Haluat tuollaiselle todellakin. alakoululaiselle, tai jos sinulla on vaikka teini-ikäinen lapsi, niin hänelle kenties jotain Mm. vaatetusta, missä on MPS-logo, niin nyt se onnistuu. Eli YouTubessa, jos katsotte, niin tuossa alhaalla on koko ajan tuollainen, mistä voi käydä sen tilaamassa itselleen, ja sitten ei muuta kuin ostoksille vaan. Ö, Voitte näyttää kaikille, että tämmöinen podcast, mitä te fanitatte, ja sen lisäksi sitten tulee joku euro kaksi meille, jos tarpeeksi paljon joku joskus innostuu tilaamaan. Ee, Jep. Ei välttämättä innostu niin paljon, mutta jos innostuu, niin siitä saattaa joku lappi tähänkin suuntaan tulla. Ja sitten on ainakin hienoja vaatteita. Meikäläisellä ei ole näyttää yhtään, koska se olisi liian helppoa, mutta meikäläinen on tilannut sieltä Leffahullu-podcastin logolla varustettuja tuotteita, koska samasta kaupasta voi niitäkin tilata, niin siellä on Oo. itselläni on esimerkiksi huppari, mikä on muuten sit pirun lämmin huppari, jos haluaa Oi, niin kuin no niin. ostaa itselle. Jos on semmoinen oikein vilukissa ja nyt syksyllä jo rupeaa Mm. vilponen tulemaan, niin se on kuule pirun lämmin ja todella hyvän laatuinen. Mm. Sen lisäksi löytyy vähän teepaitaakin ja ne on myös todella hyvänlaatuisia tuotteita. Eli Spreadshopin Siis verkkokaupasta voi tilata ja iso suositus näille. Ja Ossilan asiaa. kuvittele, kylmä Kuvittelen. syysilta, sä tuut kotiin, mutta sä pukeudut sun MPS-huppariin, laitat sun MPS-pipon päähän, laitat vähän glökiä sun MPS-mukiin ja kuuntelet meidän uusinta jaksoa, ja sen jälkeen vaikka katsot vähän jotain Marvel-elokuvaa tai luet Marvel-sarjakuvaa, niin ai että MPS niin pöksyt jalassa vielä, ja Mm, siinä vieressä MPS-vaatteissa lapset telvii, niin mm. onko siis parempaa elämää kuin ollut olemassa? Kuulostaa täydelliseltä Marvel-syksyltä. Kyllä. Kyllä. Mutta hyppäämäkö jatkamaan Venomin maailmaa? Mulle nimittäin on tullut juuri Aha, Grindelorianin arvostelu jaha, yksityisviestillä. no niin. Kyllä. Venom, The Last. Joo, anna tulla ihmeessä, sori. Olin sanomassa vaan, että mahtavaa, että saadaan taas ö, Kuulijaa. meidän kuulijalta, katsojalta viestiä, eli meidän Marvel Podcast Suomen Discord-kanavalta tuttu Grindelorian, toki myös muuallakin kommenttia laittanut, mutta meillä on tosi hyvä yhteisö tuolla MPSn Discordin puolella, ja siellä, no esimerkiksi eilen illalla tuli Mm. ainakin tunnin, vähän päällekin oltu hereillä liian pitkään, kun tuli juteltua siellä kaiken näköistä Jep. asiaa, niin mukava yhteisö ja mukavia niin sanotusti faneja ehkä siellä, Niin, ja mukava melkein jutella jo heidän kanssaan. kavereita. Kyllä, nimenomaan melkein jo Mm. kavereita. Niin todella mukava jutella sieltä kaikkien kanssa, ja hienoa, että joku on käynyt katsomassa Venom-leffan ja haluaa kertoa siitä meille mietteitä, niin ei tarvitse pelkkiä meidän mietteitä kuulla, joten Possi, anna Mm. tulla. Oliko tässä spoilereita, joten pistetäänkö varmuudeksi spoilerivaroitus tähän kohtaan jo päälle? Joo. Näin tehdään. Eli Elikkä, nyt lähtee spoilereita sitten, jos et ole tosiaan leffaa katsellut, niin käy päkkivilkkuudessa, pistä pikkusen pauseen ja käyt leffan katteen ja sitten tuut takaisin ja saat kuunnella sitten spoilerijuttuja, niin Grindelorian mietteitä kuin meidän spoilerimietteitä. Tai jos on semmoinen, että ei paljon nappaa, kun leffa voi olla mitä on, niin jatkahan sitten katsomista tai kyllä. kuulemista. Hyvä. Ja Ossi, Ei se ole niin hyvä. mukaan. Kyllä. Eli Grindelorian sanoo, Venom, the dance. Öö, Tämä leffa oli huikea ja herätti suuria tunteita.
erityisesti leffan lopussa, tai oikeastaan leffan jälkeen, kun saimme nähdä tähän mennessä parhaan loppukohtauksen missään Marvel-elokuvassa. Sony on tunnettu erityisosaamisestaan loppukohtauksen parissa, ja tällä kertaa Sony ylittää jopa itsensä. Leffa onnistuu myös tuomaan jälleen kerran valkokankaalle Sonyn taattua laatua, mikä saa jokaisen Marvel-fanin käymään läpi uskomattomia tunteita. Päällimmäinen kysymys jokaisen huulilla lienee, oliko tässä jopa Madame Webbin tai Morbiuksen voittaneeksi. Tähän en valitettavasti osaa vastata, sillä kilpailu on kovaakin kovempaa. Mutta kenties Cravenin oma leffa pystyy tämän mittelön ratkaisemaan, kun saapuu teattereihin vielä tämän vuoden puolella. En malta odottaa. Ja 4 huutomerkkiä. Ehkä tää olen vaan minä, mutta aistinko mä niinku hitusen sarkasmia tässä? Miten niin, jos siinä taisteltiin siitä, että mikä on huonoin näistä leffoista, ja tämä on hyvin vahvoilla siinä, niin näin voisi olla. Sen lisäksi tässä leffassa oli täysin paskat lopputekstikohtaukset, jotka varmasti hyvin sarkastisesti tulee tässä esiin. Niin voisimme päätellä, että Grindeloriakaan ei välttämättä tästä hirveän paljon siis mitään. Ei. Aloitetaanko muuten niistä loppukohtauksista siis? No, antahan tulla, jos haluat heti puhua elokuvan loppukohtauksista. Elokuvassa on siis 2 lopputekstikohtausta. Yksi keskellä ja yksi sitten, jos olet jaksanut katsoa koko perhana lopputeksti litanian vielä ja odotat, että nyt tulee varmaan jotain hyvää. Niin, kannattaa pysyä siellä Method Man räppäänsä soundtrackilla tekstien lopussa muun muassa. Niin kuin moni muukin räppäri taas on räppiä. Joo, kyllä. Eli siis tämä ensimmäinen on se, että Knull siellä jotain kitisee, miten tuli turpaan, mutta hän vielä näyttää ja pakottaa sinut katsomaan, joka oli niin kuin silleen, tuntui todella vakuuttavalta uhkaukselta, koska se kuulosti siltä, että se pakottaa mut katsoa uudestaan niin kuin tämän kaltaisen elokuvan. Ja sitten, että hän vihdoinkin nostaa päätänsä sieltä. Se on jotenkin niin siis mä en tiedä mikä tässä ajateltu. Siis Knull koko elokuvan on silleen niin kuin pää alaspäin, tuijottaa lattiaan. Ja se on jotenkin tosi vaivalloisen näköistä, kun sit tuntuu silleen, että se ääni ei edes kuulu hänestä. Että se tuntuu niin sellaiselta, siis Knull niinku, musta se on jotenkin, siellä on liikaa sellaista mustaa höttöä, jonka seassa se on, että se hädintuskin edes erottuu sieltä. Ja sit kun se vaan on koko leffan mököttänyt, niin siis tässä niinku tekstien välisessä kohtauksessa Knull nostaa päänsä. Siis nassu. Jep. Jos siis sille naurettiin aikanaan, miten kauan Thanokselta kestää, että niin Age of Ultronissa hän vasta nousi seisomaan. Ja sitten niin pikkuhiljaa sieltä lähti niin kuin Thanos matkaan. Niin tämä on kyllä siis niin kuin sitä luokkaa, kun Sony olisi nähnyt ne kaikki meemit ja ajatellut, että hei, että tästä ihmiset tykkää. Ja siis niin kuin, kuten sanottu, mä en ole yhtään niin kuin innoissani Knullista tässä vaiheessa, joten se tavallaan tuntuu just uhkaukselta, että jos me joudun vielä näkemään häntä uudestaan. En sano, etteikö olisi mahdollista tehdä jotain hyvää hänellä, mutta niin kuin tämän teoksen perusteella ei yhtään. Joo. Mulla heräsi kysymys siitä lopputeksti Knull-kohtauksesta. Kenelle se puhuu? Puhuuko se yleisöllä? Se puhuu mun mielestä yleisölle, koska siitä... Rikkouksen 4. seinä, kun ei se ollut ketään muuta. Niin. Siis mä hetken odotin, että nyt tulee joku hyvä hahmo vielä. Joku tulee ja ei tullut. Okei, sitten tää. Mutta kenelle se sitten juttelee? Koska ei siellä ollut ketään muuta kuin niitä mörköjä, jotka lähetti jo helvettiä, ne kaikki kuoli. Siis tuossa tuli myös mieleen se, että tässä välillä niin kuin näkyy, että joku antaa näitä käskyjä tälleen Ejioforin hahmolle, oliko se niin oli hahmon nimi. Ja sitten siellä näkyy varjoissa joku sellainen tyyppi. Sitten ihan lopussa näkyy tämmöinen joku kenraali. Ja siis mä mietin, että onko tämä joku tunnettu näyttelijä? Vai minkä takia tunnettu hahmo? Pimenosta naamaa. Ei mitään. Ei todellakaan mitään. Okei. Siis ihan käsittämätöntä. Just tälleen niinku, siis en mä tiedä siis tuollaista kassien kutittelua. Siis mä odotin, että se hahmo, ketä siellä olisi, niin olisi ollut joku vähän niin kuin Thunderbolt Ross tai
tai niin kuin, Niin, tiedätkö, joku semmoinen joku niinku, tällainen hahmo, mikä me kaikki tunnetaan. jep, Ja Norman annettiinko sille, Osborn. annettiinko sille edes nimeä sille tyypille, ketä Ei ikinä se oli? annettu. Niin, se oli joku Se vaan kenraali, oli siellä jos se lopussa oli se silleen, että sama tyyppi. nyt olet niin kuin vapaa Edi ja saat elää taas. Paitsi jos sanot joskus jollekin jotakin tästä, niin sitten Mm. sinä joudut takaisin Mm. syvimpään vankilaan, mitä löytyy. Ja mä Mm. odotin siinä kohtaa, että okei, koska niin kuin Edin tarinahan alkoi siitä, että se oli tämmöinen tosi niin kuin, paha poika journalisti, joka aina nimenomaan niin kuin kertoi jutut ja totuuden, vaikka hänen pomonsa kielsi häntä. Ja mä odotin, että olisi niin kuin loppunut sellaiseen, niin kuin, että se aloittaa sen ohjelman uudestaan ja paljastaa tämän alien. Mutta ei edes menty siihen, koska tämä tuotantoryhmä ei muista, mitä ne teki aiemmissa elokuvissa. Joten eihän ne voi tehdä. Sen sijaan me nähdään vaan tämä, että Eddie menee sinne vapauden patsaan luo, koska siitä yhtäkkiä tuli Venomille niin tärkeää. Koska niin, miksi kirjoittaa minkäänlainen niin, joku yhteinen asia vaikka heille. Siis en mä tiedä. Joku semmoinen vaikka, että no mitä, Venom tykkäsi kanoista, päistä ja suklaasta, joten niin kuin, joku vaikka semmoinen, että Eddie menee ravintolaan ja tilaa jonkun niin kuin suklaakanahampparin ja silleen niin kuin, se olisi typerää, mutta se sopisi siihen huumoriltaan. Mutta ei siis, ne yrittää tehdä semmoisen sentimentaalisen lopun, joka ei yhtään resonoi, koska tämä elokuva ei tunnu oikeasti välittävän tästä niiden suhteesta. Joo, ja sitten niinku siis se aivan viimeinen tekstien jälkeen paljastetaan, no siis on tavallaan hupaisa, eli meillä paljastetaan tämä Baari Mikko, jota näyttelee tämä Cristo Fernandes, joka on Lassosta. Jep, nimenomaan. Football is love. Joka näyttelee tässä tupla roolissa, näyttelee Baari Mikkoa MCUssa ja Spider-Man Venom-universumissa. Paljastetaan, että hän on tosiaan ollut tämän koko ajan vankina siellä Area 55, koska väitän, että kirjoittajat unohti, että ne oli vanginnut sen siinä alussa ja halusi nyt tuoda sen takaisin. Ja se on hyvin outo kohtaus, kun se tulee sieltä ja on silleen, että mitä ihmettä, kaikki näyttää maailmanlopulta ja se huutaa siellä, lähtee pois. Ja sitten siinä näytetään niinku särkynyt tämmönen, miksi niitä sanotaan, tämmönen niinku lasituubi, jossa on ollut niinku symbiootti ja sitten siinä on näkyy vähän sähköä, joka on hämmentävää, koska me nähtiin, että tämä Juno Templen hahmo, tohtori Teddy Payne, oli saanut sen sähkövenomin, sähkösymbiootin, mutta silleen, niin tämä on niin outo silleen, koska tässä se näyttää tavallaan siitä, että okei, saako tämä hahmo, tämä Baari Mikkosen, vai mikä tässä oli pointti, muu kuin se, että koska tämä ei ole oikeasti niin kuin, tämä ei ole kovin hauska, se ei niin kuin, tullut tiisaamaan mitään järkevää, ellei se ole joku semmoinen, että hei, me tehdään spin-offi tästä Juno Templen hahmosta, joka silleen niin kuin, luuletteko te oikeasti, että jotain ihmistä kiinnostaa? Koska niin kuin, tämä tarina, minkä ne antaa sille, on niin kökäinen. Hän ehtii olla siinä omassa violetissa sähkövenon puvussaan ehkä pari sekuntia. Ja se niin kuin, ihan käsittämätöntä. Niin. Joo, puu sä välillä. Mulla meni ihan täysin katkes ajatus, että mitä mä oon puhumassa. Joo. Siinä lopputehtikohtauksessa siinä toisessa, niin siinä on se joku pikku torakka tai jotain, niin oliko sekin. Oliko se vaan torakka, vai olisiko sillä ollut osa symbioottia? Niin, oliko siinä pala Venomia? Tuleeko Venom takaisin? No siis pikku juttu, mistä on niin hyvä puhua, eli siis Venom-symbiootti kuolee tässä leffassa. Niin. Ja sit
se on lopullisesti ilmeisesti kuollut. Mutta siitä jäi se yksi pikku juttu sinne baariin silloin, minkä ne armeijatyypit otti ja ne Ai vei se sinne niin. tutkimuslaitokseen. Se Niin, oli se. Se niin, oli niin oliko varmasti se, se. se siinä torakassa? Sitä ei vaan huomattu. Se oli aika tumma torakka meinaan, niin mä Niin. mietin, että oliko se siitä Se voi hyvin olla, mitään että se enempää. lähtee siitä sitten. Jos ne haluaa tehdä 4 tai tuoda Venomin takas, mutta niinku, se on varmaan muuten se, joka ei nyt erityisemmin innosta. Mutta miten paljon kertoo siitä tästä se, että me tässä joudutaan käymään keskustelua, että mikä se nyt oli, koska se oli niin epäselvä. Ja se torakka Niin, itsessään oli tietenkin viittaus siihen, kun toi Juno Templen hahmo siinä mainitsi tämän, että torakat ovat eläneet täällä miljoonia vuosia, ja kuten me kaikki varmaan melkein tiedetäänkin, että torakat on tosi kestäviä, kestää vaikka ydinsodan, että niin se oli varmaan viittaus siihen, mutta sitten taas niinku, en mä tiedä, toi tuntuu siltä, että sillä yritettäisiin niinku jotain tällaista symbolista, syvempää sanoa jotain niinku kestävyydestä ja selviytymisestä ja jostain. Niin ja siis siihen puhuttiin jo aikaisemmin, että torakat sano, selvii että kaikesta. Niin. Nimenomaan silleen, että onko tässä tarkoitus niinku implikoida, että siis jos tämä olisi niinku hyvä elokuva, tai jos tämä olisi hyvä niinku jatko-osa aiemmille Venomeille, niin silloin se symboloisi sitä, miten Edin ja Venomin rakkaus on niin voimakas, että se kestää kaiken samalla lailla kuin torakka. Ja se on myös yhtä likainen ja älyttävä kuin torakka. Mutta kun tämä ei ole niin hyvä elokuva, joten tätä ei voi ottaa sillä niin kuin, mä en voi niin kuin hyvässä uskossa ajatella sitä sillä lailla. Siihen tuntuisi, että mä antaisin tälle liikaa niin kuin kunniaa jostain, mitä se ei ansaitse. Aivan. Lopussa tosiaan, joo. Ole hyvä. Mä olin hyppäämässä niin kuin siinä lopussa. Musta oli teoriassa hauskaa, kun tuli niitä erilaisia symbiootteja sieltä. Että siellä oli tämä yksi niin, vaalearuskea, joka oli vähän semmoinen lihaksikas, tingmäinen tyyppi. Sitten siellä oli yksi tai 2, jotka yhdistyi, ja niistä tuli 2-päinen. Hauska idea. Sitten tämä yksi hahmo, joka piti joulupinssiä, niin sai tällaisen oman, jolla oli useampia raajoja. Ja siis ihan hauskoja tällaisia. Ja sitten tämä niinku, sen poliisin tämä Stephen Graham esitti Patrick Mulligania. Niin sen symbiootti oli hassu, kun se oli vähän semmoinen niinku, merenneitomainen, että sillä oli semmoinen pyrstö. Sellaisia hauskoja pikku niinku, detaileja, mutta ei nekään pääse oikeasti silleen oikeuksiinsa siinä taistelussa, koska se on niin sellaista pyörittelyä. Että niin, siinä on tehnyt design tai niinku visuaaliset artistit ja niinku työryhmä konseptiartistit parempaa työtä kuin tämä elokuva ehkä ansaitsisi, että olisi ihan kiva olla. Ja sitten just niin kuin mä puhuin siitä outouden puutteesta, niin se olisi ollut hauska, jos niin kuin olisi enemmän siinä just pohjustettu sitä, että nämä on oikeasti sellaisia niin kuin tosi kummallisia nämä tutkijat, että ne oikeasti tykkää vähän liikaa näistä symbiooteista, ja sitten, että sit se olisi ollut paljon niin kuin tavallaan hauskempaa ja tyydyttävämpää sitten, kun ne lopulta päätyy luomaan se symbioosi niiden kanssa, jos ne oikeasti tulisi vähän sellainen lievästi niin kuin härö sellainen, epäilyttävä hiukan jopa silleen, kun ne syöksyy niiden kimppuun ja on ihan onnessaan, mutta nyt se ei tavallaan tuntunut silleen kovinkaan tyydyttävältä. Plus yksi, mitä mä mietin, että mun mielestä näytti ihan siltä, että niinku osa niistä tutkijoista, kun se koira hyökkää sinne, Xenofageni hyökkää, että ainakin niinku osa, että se yksi turvatyyppi tai osa tutkijoista, että ne olisi kuollut sen iskusta ja ja sitten nämä symbiootit hypännyt pelastamaan ne, joka sitten herätti, että eikö siinä pitäisi syntyä lisää niitä koodekseja. Mutta ilmeisesti ei jostain syystä, tai sitten ne ei ehtinyt kuolla, tai sitten tämä elokuva ei ole hyvin tehty. Entäs sitten, kun Stephen Grahamin hahmo Mulligan kuoli viime leffassa, ja nyt symbiootti herätti se henkiä, eikö? Niin. Eikö siinä pitäisi olla kodeksi kanssa? Jep. Se on tosi outoa, koska
Vai onko se, tää, kun se että on eri symbiootti, niin se ei niin, toimi, niin vai? ilmeisesti, ja se on jotenkin tosi niinku tämmöistä ihmeellistä niinku pyörittelyä, että niinku, nyt sanotaan, että se symbiootti, jonka hän sai siinä edellisen elokuvan lopussa, Mm, joka oli niin Carnagesta jäänyt, joka olisi luultavasti sarjakuvien mukaan sitten Toxin symbiootti. Jostain mm, syystä se oli kuollut, ja sitten niin kuin, nyt hän on saanut uuden kuitenkin heti sieltä. Ja musta kuulostaa nyt, kun sä sanoit tämän, niin se tuntuu, että se on niin kuin ainoastaan sen takia, että ne on tutkinut ton niin kuin, tollasen juoniaukon, joka on jotenkin silleen, niin kuin, en mä tiedä, mitä niin kuin, siis tuntuu vähän silleen väkiseltä, että, mm, niin kuin, että vähän niin kuin sellaiselta, että yritetään sille, että no niin, kun me tämä hoidetaan, niin sitten katsokaa, meillä on kiven niin vahva mm, elokuva, jota ei mikään läpi se. Mutta kun ne ei ymmärrä sitä, että ei sillä ole mitään väliä, vaikka siinä olisikin pieniä johdonmukaisuuksia, jos meillä olisi jotain muuta, mihin keskittyä siinä elokuvassa. Jos me oikeasti välitettäisiin niistä hahmoista ja se niin kuin, toiminta olisi siistiä, niin mm, silloin tuollaiset niin ei haittaa tuollaiset epäloogisuudet tai juonia, tai miksi niitä haluaakaan sanoa. mm, Niin, mm. joo, Tota, ää, turhauttavaa. mä jotenkin tykkäsin siitä, että oli näitä useampia symbiootteja, ja sieltä Mm. tuli just sellainen fiiliksi, että okei, mä olin sellainen, että no nyt on joku tuttu symbiootti sarjakuvista, mutta Mm. kun mitään kärry, mitä nämä symbiootit, yhdellekään ei annettu niinku nimeä, Ei. nämä oli vaan tämmöisiä, että ne näytti, että joo, ne on vähän ehkä otettu sarjakuvista joku tuttu tai paria Mm. yhdistelty niitä. En tiedä, onko se kaikkein Mm. niin kuin tunnetuimmat vähän niin kuin käytetty, mitä ne on halunnut käyttää, ja sitten on sanottu, että no ei, okei, ei tarvii. Meidän täysin muistaa aina, mitä ne muut symbiootit näissä leffoissa, aiemmissa leffoissa on edes ollut, Venom ja Niin. Carnage lisäksi, että mitä Joo, muita siellä mikähän se on oli se? nähty. Jep. Niin, se on hiukan Okei, haasteellista. Öö, tota, mutta mä jotenkin tykkäsin siitä, ja mulla tuli Ekas jotenkin, leffassa oli... Riot oli se pääpahis. Ekassa joo, leffassa. mutta Joo. nähtiinkö Ja me tokas oliko se... jotain muita? Et mä en niin oikein Mm-hmm. tiedä. Mä yritin miettiä, että esimerkiksi oliko Mm-hmm. tässä se, mikä toi Juno Temple-hahmo saa, niin oliko se joku tuttu? Eikö meillä viime leffassa kuitenkin ollut Scream mukana, ellen väärin muista, Carnitsin Öö, kanssa siellä? Eikö se huutanutkin? Eikö niin siinä ollut siis toi sellainen? Shriek, mutta eihän se ollut niin... Eikö se Riikki? Mutta Hei, katos. eikö yksi ole Scream? Öö, voi olla. Mutta niin löysin, että tämä Dr. Pain in Automedia A Gender Swapped Version, eli sukupuoli vaihdettu nimeltä Teddy Payne, nähdään Venom The Last Dance-elokuvassa Juno Temple esittämä. Ja sitten täällä mainitaan, että lopulta hänestä tulee Agonin hosti. Eli Agoni on Ah, hänen symbiootin nimi ilmeisesti. eli tuska. Ja hänellähän oli tuska, koska hänellä oli se käsi pipi salaman Niin, iskusta, joo, josta hänen veljensä tosiaan. Mä en edes, kuoli. siis oliko se pointti se, että se käsi oli niinku halvaantunut, että se ei toiminut? Ja. Joo, koska mä tajusin sen vasta siinä lopussa, kun pystyy yhtäkkiä nostaa sen. Mä en ollut tajunnut. Ah, Mä ajattelin, että okei se... mä huomasin monta kertaa, että se piti sitä velttona salattiin, mutta se oli hyvä, että sillä ei ollut tehty sen Joo. enempää, että niin kuin näyttelijä vaan piti katsoa salattiin, haha, ei tässä tarvii enempää yrittää. No Jep. joo, mutta siis mä Ja tykkäsin jotenkin niitä siitä, salamakuvioita toki. Joo. niin, mutta mä siis tykkäsin jotenkin siitä, että ää, tästä tuli semmoinen niinku useampi Venomeita ja ne siellä sitten loppu Action Jacksonit oli menossa. Ja mulla tuli jotenkin mieleen sitä katsoessa vaan, että onko tämä Sonin yritys tehdä niinku jonkunlainen Venom Avengers-tiimi, Mä ja mietin siellä just samaa, taistelee koska ne oli vielä enemmän. eri värisiä, että on niinku Venom Power Rangers niinku Niin. katso siinä silleen, että siis hei, miksi? Niin, no, en mä tiedä. Ei se kyllä mitenkään niinku erityisemmin inspice, mutta jos ne haluaa jonkun tiimin koota sitä knullia vastaan sitten
ehkä ei tulekaan, kun tuon Venom tulee Venoms. Ja sitten niin klassiseen tapaan niin James Cameron piirtää sen S:n päälle viivan, että siitä tulee dollarisymboli niin aliensin kautta aikanaan. Eli James Cameron ohjaa seuraavan osan tähän sarjaan. Joo, totta kai ohjaa. Sitten heti kun se on tehnyt ne 6 avataria lisää, niin se tulee tekemään Venomsin, jossa kaikki nämä meidän lempisymbiootit palaa ja Nehän kuoli jo. taistelee Knullia vastaan ja siitä tulee tosta hurjaa. Sitten tulee isojen poikien elokuva. Sitten mulla on kysymys. Niin. Tämä Knulli, joka oli sitten siellä, nähtiin alussa ja hän kertoi siinä sitten, että minä olen vankina, en voi täältä palata ja tarvin kodeksin, se jutteli kai yksinään aina, niin mä oletan, että se ei puhunut niin xenofaageneilta. Se on ollut niin paljon vankina, että se on. Joo, mutta se oli vankina siellä planeetalla, se koko planeetta oli hänen vankilaansa. Miten pirussa se lähetti ne xenofaagerit jollain portaalilla sitten pois sieltä? Miten se siihen kykeni? Niin, en tiedä, mikä oliko se sen voima, että se pystyy lähettämään ne ihan mihin vaan pois, mutta miksi se sitten itse voi lähteä? Se on sidottu sinne jotenkin, se tarvii kodeksin vai? Miten sulla on voima lähettää ne jollain perhana pois sieltä? Siinä oli joku semmoinen lötkylälukko tehty niistä mustista aivoista. Se on niin tyhmä, kun siitä ei saanut mitään selvää. Koska se oli niin semmoinen niin kuin täynnä kaiken maailman letkyjä ja lieviä. Yrittää olla vähän niin kuin olisi symbioottia. Codex-avaimen, että niin kuin me pääsi siitä, että en mä tiedä, sillä on niin kuin takataskus sellainen Doctor Strangein sormus, mutta sitten niin se on sidottu siihen vahvoilla symbioottilukoilla. No, mutta mites sitten, kun tosiaan kun Venom symbiootti sitten kuoli yllättäen. Tämä on Last Dance-leffa. Niin se sitten kuoli siinä. Saatiin myös viimeinen tanssi, tässä tanssittiin. Appan tahtiin. En tiedä, oliko se hyvä. Mutta niin. Tosiaan Eddie Brock jää kuitenkin eloon, joten niinku, ja tämä vähän tiisaa jatkoa, mutta niinku, kun me puhuttiin jo siitä, että Venomista ehkä jäi se pieni pala, mutta entä jos ei jäänytkään, niin onko tämä semmoinen, että tuleeko Eddie Brockista seuraavaksi anti-Venom, niin kuin ehkä sarjakuvissa on ollut? Onko se mahdollisuus tai joku ihan uuden symbiootin kanssa? Siellä mainittiin, että niitä oli vähän muutama, ehkä jäi sinne eloon ja näin. Koska siis sarjakuvissa Eddie on ollut toksin esimerkiksi, ja eikö hänestä just nyt sarjakuvissa tuu Skarnage? Kyllä, se oli seuraava. Muistan, että sinänsä voi antaa ken tahansa. Tai se pala, mikä sinne jäi, että se on Venomin joku niin kuin uusi jälkeläinen, ja sitten tulee vähän niin kuin tämmöinen Baby Groot tuo. Sehän itse asiassa voi olla, koska siinä yhdessä vaiheessa niin Venom sanoo, että Eddie sinusta tulisi hyvä isä. Ja sitten mä mietin, että okei, tämä olisi niin hyvä, jos ne alkaisi nyt puhua lastenteosta, se olisi niin hauskaa. Mutta ei ne tietenkään uskalla niin mennä pitkälle siinä. Mutta se voi itse asiassa olla, että se ehkä niin kuin tulisi ekana mieleen nyt, että se on Venomin niin kuin jälkeläinen ja sitten siitä sitten tulee se seuraava. Mutta, Sitten niin mä mietin vaan sitä tosiaan, että Tom Hardy on sanonut, että hän ei enää halua tehdä, paitsi kovasti hän puhuu Marvel Studion puolella, jos hän tekisi Spider-Man-leffassa esimerkiksi, saattaisi olla vierailulla ja näin, mutta jos hän ei enää palaa, mä sinänsä epäilen, että Sony ei haluaisi jatkoa tehdä, Knulliakin vähän tiisattiin, että tulee takaisin, niin teikö on toisen näyttelijällä? Teekö Sony tuttuun tapaan rebootit seuraavaksi tälle? Haluaa tehdä niin kuin, lisää Venomeita ilman Hardya? Mä luulen, että Sony tietää, että se riippuu tosi paljon siitä, että miten tämä elokuva menestyy. Että koska muistetaan niin kuin Amazing Spider-Man 2 kohdalla, miten että kun yksi elokuva ei menesty, niin hän meni ihan täys paniikki päälle silloin. Joka siis sinänsä ymmärrän, koska se leffa on
Kaikki tietää mun mielipiteen siitä. Niin, no, mutta Niin. miten menestykset nämä edelliset Sony Marvel-leffat sitten on ollut, että miksi nyt ole No niin, perhana ei jo ne kyllä ole tajunnut ollut se. lopettaa. Mutta Siis Venomithan on menestynyt. Se eka oli niinku joku 800 eka oli miljoonaa. tosi hyvin. Joo, ja Se on. toka Sen takia niillä on tullut hitti sen jatkoa. 100 miljoonaa, ja se oli niinku kuitenkin 2021 pandemia vuosi, että siinä niinku, jos sen ottaa huomioon, niin kyllä sekin menestyneenä voidaan pitää. Et se riippuu paljon, mutta tietenkin nyt kun on niin eri tää, että niin supersankari-elokuvat on monien mielestä vähän tämmöistä elää tämmöistä taantumakautta, niin katsoo nyt, että älyääkö ne sitten, että ne luopuu leikistä, aloittaa just taas uuden rebootin, tai sitten niinku keskittyy siihen, että ne tekee enemmän yhteistyötä Marvel Studiosin kanssa, ja sitten niinku esimerkiksi tekee enemmän vahvemmin niinku MCU Spider-Man-universumiin liittyviä projekteja, joka niinku voisi olla kivempi. Ainakin monesta, riippuu vähän tietenkin sitten, että jos ne saa jonkun niin kuin näistä Marvel Studiosin tuottajista siihen mukaan, että jos ei Feige itse, niin joku näistä hänen lähimmäisistä, siellä onkaan, että Steve Roswell ja Nate Moore ja muita. Mutta niin kuin mä sanoin, vaikka mä viihdyin tämän leffan parissa, niin mä haluan silti antaa Sonille terveisiä, että lopettakaa nyt herranjestas näiden leffojen tekeminen. Siis ihan oikeasti. Ihan vain, jotta Marvel Studios saisi käyttää näitä mahtavia hahmoja, niin kuin Venomit ja Knullit, eikä niitä tilata tällaisella keskinkertaisuuden alapuolella olevalla jäätävällä ryönällä perhana viekö. Siis lopettakaa nyt ihan oikeasti. Siis niinku, niin. Siis niinku Sony ei ota kyllä opikseen yhtä, ja tottahan toki meillä on vielä tulossa Cravenit tämän vuoden puolella, niin kuin oli tossa just juttu. Musta oli niin hauska, kun mä näin niinku tää Sonyn tää niinku sosiaalinen media Suomessa, tää leffa, eikö se ole Leffat-niminen, niin ne oli postannut tällaisen niinku promokuvan, että siinä oli Venom, ja sitten siinä oli niinku otettu näitä ennakkonäytöksissä olleiden käyttäjien yleisön niinku reaktioita siihen, positiivisia twiittejä. Ja se oli musta niin huvittavaa, koska niinku kaikkihan tietää, että sellaisia niinku fanien twiittejä haetaan vaan silloin, kun ei ole kriitikoiden kommentteja, joita voi käyttää, koska ne on kaikki negatiivisia. Ja se oli musta jotenkin tosi huvittavaa sille nähdä se taas, että no niin, tässä se taas nähdään. Ja sitten se oli kyllä niinku, no en mä kommentoi niitä, koska ei ne ole ihmiset niinku pyytänyt tulla arvostelluiksi niiden, ja ne oli vaan reaktioita eikä oikeita kritiikkiä, mutta siellä oli ihan mielenkiintoisia ajatuksia, sanotaanko näin. Mutta siis episodilehti antoi 1 tähden tälle leffalle, mikä nyt ei yllätä sinänsä, varsinkin kun tietää, että arvostelija oli lehden päätoimittaja, joka ei varmaan hirveästi tykkää juuri Venom-leffoista, mutta mua eniten kiinnosti se, että muropaketissa oli, että tämä on tämän elokuvasarjan paras osa. Ja sai 3 tähteä. Heikoin osa. Näin se näkyy. Tämä on mielenkiintoista, miten niinku eri ihmisten niinku reaktiot on, koska siis mä oon tosiaan sitä mieltä, että 2 paras, 1 sitten, ja tää on heikoin, mutta niinku tiedän, että sä et esimerkiksi 2 juuri ollenkaan. Mä en niin, mutta sit mulla on vähän semmoinen, niinku, täytyy katsoa se ehkä joskus uudestaan. Mä oon nähnyt se vaan leffassa silloin kerran, että joo. Oliks miten. Mä tykkäsin 1. Mun mielestä 1 on niinku, mutta siinäkin oli se, että mä uusintakatselu en enää tykännyt niin paljon siitä, niin tää on vähän niinku vaikeet, että mistä mä tykkään lopulta eniten. Joo, mä oon kattonut sen niinku 3 sen niinku ykkösvenomin sillä ekalla kerralla teatterissa. Mä niinku suunnilleen rakastin sitä, mä nauroin niinku itteni kippuraa, ja se auttoi, että mulla oli hyvää seuraa. Mutta sitten kun mä katsoin sen uudestaan,
niin ei vitsi, mua ärsytti koko ajan, no ei, koska mä olin vitsit jo nähnyt, niin ne ei naurattanut enää, ja sitten kun niin kuin, geneerinen pahis ja kaikki on niin kökkös Mm. siinä, niin sitten mä olin, niin kuin, ei tää on aivan niin kuin, huonoin elokuva, mitä on koskaan. Sitten kolmannella kerralla niin kuin se tasoittui, että okei, että kaikki mitä Tom Hardy tekee siinä on musta loistavaa, mutta sitten tavallaan se laajempi tarina siinä on tosi niin kuin, kömpelö ja leikelty riekaleiksi ja tälleen, mutta niin. Tota, oliko meillä jotain, mitä me halutaan puhua vielä tästä Venom The Last Dance-leffasta? Ei varmaan kyllä tule hirveästi pahemmin mieleen mitään. Me ollaan puhuttu noista eri symbiooteista ja sitten me ollaan puhuttu tuosta Chris Evans ja tästä perheestä, mikä siellä oli ja kaikista hahmoista jonkun verran, mitä nyt on sanottavaa ja knullis totta kai. Että niin. Sanotaan, niin, ei tässä oikeastaan ole mitään kummempaa, että ehkä tämmöistä lopputiivistelmää enää jäljellä, että no sanotaan vaikka näin, että mä näen, että tässä olisi tietyissä asioissa ollut potentiaalia, mutta tämä tuntuu siltä, että ketään ei kiinnostanut. Tuntuu, että kaikki on niinku kyllästynyt tähän projektiin. Ja sitten noin niinku mahdolliset tulevaisuuden tiisaukset taas tuntuu enemmän uhkauksilta kuin lupauksilta. Ja sitten kun mua jotenkin häiritti tässä leffassa kovasti se asia, että täällä oli paljon asioita, mitä oli niinku tuotu, mutta leffa tuntuu vähän niin kuin koko ajan unohtaa jatkaa näitä asioita. Se kertoo hahmojen taustat, mutta ne on lopulta täysin turhia. Ei sua oikeastaan kiinnostakaan, vaikka niitä jatkettaisiin, koska ei ne oikein ollut sellaisia. Sitten niinku, tämä leffa tuntuu muutenkin, että siihen on läskitty paljon eri asioita niinku yhteen ihan leikkaa liimaa periaatteella, mutta sitten niitä on lähdetty niinku uudestaan leikkaamaan ja editoimaan, ja on läskitty vielä enemmän, miten sattuu sinne ja tänne ja tonne, ja sitten sä vaan niinku mietit, että miltä vaan tämä on tehty, ja mun mielestä paistaa paljon läpi myös se, että ohjaaja ei ole ohjannut mitään muuta koskaan aikaisemmin kuin tämän, ja on käsikirjoittaja. Ja samanlainen fiilis. Niin kuin sen verran myös kuitenkin annan hänelle armoa, että ei ole hän työskentelee Sonille, joten sekin on totta kai niin kuin, että tuskin mikään paras paikka opetella ohjaamista. Niin, mutta mulla tulee niin paljon mieleen tämä, mitä puhuttiin aikaisemmin, ja se on Simon Kinberg ja X-Men Dark Phoenix, niin se on se, kun yrittää tuossa vaiheessa ruveta niin kuin ohjaamaan, niin jostainhan se on tehty aloitettava, mutta enpä kuullut Simon Kinbergin pahemmin tehneen mitään muuta ohjauksia kyllä tuossa. Että... Itse asiassa se taisi tehdä sen jonkun agenttileffan, jossa oli mun mielestä Jessica Chastain ja pari muuta tällaista. Ootas mä tsekkaan mikä se oli. Jos mä laitan Simon Kinberg. Muistanko mä oikein? Hän on ohjannut... D355. Niin, tai suomeksi Agentit 355. Joo, se. Ei mitään käy, mikä tää on. Joo, tää on joku tämmönen agenttileffa. Jessica Chastain, Penelope Cruz, Fan Bingbing, Diana Kruger ja Lupita Nyong'o. Eli Sebastian Stan, Edgar Ramirez, Jason Fleming ja kyllä se näyttäisi näyttelijä. Okei, joo. Mutta Tomaattimetrissä 24%. Ei sillä, että pitäisi hirveän isossa arvossa, mutta niin. Kuulostaa siltä, että saattaa olla Venomia parempi leffa. Niin, Metacriticissa 40 sadasta ja tällä lailla. Joo, että... mutta No, Venom. We are Venom. We are Venom. We are Venom. Kyllä mulla edelleen tulee nyt, meillä on trilogia lopulta Venomista, ja mä oon edelleen sitä mieltä, että antakaa nyt please Marvel Studiolle tää hahmo.
Siis ihan oikeasti. Mä haluan nähdä Marvel Studion tekevän tämän paremmin ja Mm, käyttävän sitä Spider-Man pahiksena. jep. Ja siis kun Venom on niin hitsin hyvä hahmo, sen lisäksi, että Raven on hyvä hahmo, pelottaa se parin kuukauden päästä tuleva Craven leffa, että varmasti on pilattu sekin, koska miksi ei Eikä se voi olisi. olla huono, kun se on K16 siinä on pertä, isojen poikien. Niin. Mutta Sorry. mä näin jossain sellaisen ei se ollut arvostelu, mutta se oli enemmänkin semmoinen tokasu tai mielipide, että niinku, jos haluatte hyvää Venomia tai hyvää Cravenia, niin Insomniakin Spider-Man 2, siinä on molemmat täydellisesti tehtynä. Vitsit, mä haluan pelaa niinku, sen, mutta se, ei, eikö siinä, se on vaan PS5 ja kohta tulee PC:lle. joo, sitten tulee PC tammikuussa vai? Mutta siis mun kone vaikka uusi onkin, niin, tai aika se uusi, on, niin. se on semmoinen, että siis tietty, jos ei puhuta niinku jostain sarjakuvista tai animaatiosarjoista tai näin, mutta siis Insomniac on onnistunut tekemään mahtavasti molemmat ja mukavilla pisteillä, niin kuin ekassakin pelissä oli asiat, että ei ole ihan täysin otettu sieltä sarjakuvista, vaan on lähdetty siihen omaan maailmaan hakemaan nämä hahmot ja mä niin tykkäsin. Siis niin kuin, mä en ole vieläkään saanut sitä peliä kokonaan pelattu. Mä oon se ekan peli vaan niin kuin pelannut, mutta se on niin upea, koska siinä on niin tehty siitä oma versio, mutta ymmärtäen se, että mikä klikkaa niissä alkuperäisissä niin kuin, hahmoissa Kyllä. ja siinä maailmassa. Että se on niin kuin, siis ei haittaisi ollenkaan, jos esim. MCUssa ja Sonyn tulevissa projekteissa niin kuin, otettaisiin niistä vähän niin kuin, inspiraatiota. Et, niin, jep. Kyllä. Mutta. Alkaisiko tämä ole tässä? Olisiko näin? Venomin osalta, joo. Venomit, joo. Jep. Lepää rauhassa, Venom. Tuskinpa. Sonni sen tuo takaisin. Ennemmin tai myöhemmin, mä luulen, että ennemmin. Todennäköisesti. Se on tulossa seuraavien muutaman vuoden sisään. Joo. Onko niin sama juttu siinäkin? Menettääkö ne oikeudet, jos se nyt tietyn väliajoin? Toi on muuten hyvä kysymys. Siis ei, nyt ei ole sitä, koska nehän tekee ne Spider-Man-leffat joka tapauksessa, joten nämä on vähän niin kuin silleen, näitä on aina niiden oikeudet. Niin, vapaasti tekemään. Että kun mä luulen, että se oikeudet on nimenomaan siinä Spider-Man-nimessä. Ja niin kun niillä on ne, jotka niitä myös pysyy nytten, niillä on myös niin kuin, oikeus näihin muihin, ja ne voi kokeilla kaikenlaista. Mutta mehän puhuttiin tosi jakso tai 2 takapakkia, kun oli uutisista tästä Marvel Studios ja Sonyn uudesta niin kuin, suhteesta, ja leffanhan piti olla ollut digitaalisena katsottavissa jonkun kuukauden tai jotain, ja sitten Marvel sai käyttää. Mä toivon, että nyt sit saadaan käyttää esimerkiksi Venomia sitten, kun tämä kolmas leffa on suoratoistossa, ja tämä on aika huonosti menestynyt, niin eiköhän se aika lailla tammi-helmikuussa on viimeistään sitten suoratoistossa tai näin, niin chanssit, että Marvelkin saisi sitten käyttää tätä hahmoa jotenkin. Haluatko sä, Ossi, kertoa loppuhöpinät? Joo, eli kuten sanottu, niin tuosta alhaalla olevasta niin osoitteesta pääsette ostamaan MPS fanituotteita, löytyy kaikenlaista pipoja, mukia ja kupparia ja housuja ja kaikkea, mitä niin kasvavat tarvitsee. Mä löydyn totta kai Ossi Kuvakarju-kanavalta, kannattaa käydä katsomassa, siellä on muun muassa niin kuin, Agatha All Along arvostelut jokaisesta jaksosta. 7. jakson arvostelu on työnä hetkellä, kun tätä nautetaan. Me puhutaan Agathasta myös sitten, kun koko kausi on tullut. Todellakin. Eikä siihen enää itse asiassa kauan. Ensi viikollahan se jo päättyy, joten katsotaan nyt sitten, että ei siinä nyt kauan kestä, että me kokoonnumme taas.
Leffahullu Nikke löytyy No. sillä aikaa Leffahullu podcast-kanavalta kaikkialla, missä podcastia kuunnellaan. Ja tietenkin YouTubesta. Sieltä löytyy taas kaikenlaista arvostelua. Siellä on vähän kauhukuukausteemaa tainnut olla meneillään. Ja sitten tietenkin kaiken maailman ostosreissuja tehty. Kierretään vähän näitä kirppareita ja divareita ja leffakauppoja. Todella hauskoja kaikenlaisia videoita. Kannattaa käydä katsomassa ehdottomasti. Sitten tietenkin, niin, kun puhutaan tästä meidän kanavasta, niin jos te olette YouTubessa, niin laittakaa sitä peukkua ja tilatkaa tämä kanava ja painakaa kellosta muistutukset, niin saatte aina uusimmat videot heti, kun ne ilmestyy. Ja YouTubehan tulee myös välillä extra videoita, joita ei tule sitten Spotifyn puolelle, joten pitäkää sekin mielessä. Ja sitten totta kai niin siis pidetään keskustelua yllä, eli YouTubessa kommentteja, Spotifyhin voi jättää kommentteja, voitte tulla Marvel-ryhmään Facebookissa, voitte tulla Marvel Podcast Suomen sivuille Facebookissa, Instagramissa meidät löytää, voi käydä kommentoimassa meillä on TikTokikin olemassa, kaikenlaista saa laittaa viestiä, yksityisviestiä tai kommentoida meidän julkaisuun, me vastaillaan mielellämme. Ja kuten aiemmin mainittiin, meillä on loistava henki meidän Discordissa, siellä niin kuin loistava pieni porukka, keskustellaan Marvelista ja paljon muustakin, mitä ikinä tulee mieleen, nörttijutuista pääsääntöisesti ja välillä ehkä vähän elämästäkin, että sinne olette kaikki tervetulleita, ei muuta kuin pistäkää viestiä, koska tuossa alhaalla oleva linkki on luultavasti taas vanhentunut ja tällä lailla. Molemmat löydetään myös leffamedia.fi-sivustolla, jonne koottu on kaikki Suomen parhaat elokuvista innostuneet blogaajat ja videoarvostelijat ja podcastajat ja muut tällaiset. Sieltä löytyy sitten varmasti muidenkin mietteitä tästä Venomista ennen pitkään tai muunkinlaisista elokuvista. Ja kannattaa käydä katsomaan, koska se on aina hauska saada vähän erilaista perspektiiviä, ehkä suositusta sellaisiin elokuvia TV-sarjoihin, mitä ette muuten katsoisi. Niin, ehdottomasti. Sitten Nikke varmaan taas muistuttaa meitä fyysisten elokuvien tärkeydestä ja Suomikassusta. Kaikkihan siis tietää sen, että leffat on kiva kerätä hyllyyn. Kyllä, fyysisenä tallenteena. Ja tähän on useita hyviä syitä, muuta kuin että ne näyttää nätiltä hyllyssä. Osat erikoisjulkaisut, steelbookit tai näin on kivoja, saattaa olla lisähärpäkkeitä, extroja ja näin. Sen lisäksi, kun koskaan ei tiedä, koska joku suoratoistopalvelu päättää poistaa leffansa tai muokata niitä nykypäivän soveliaammaksi, niin kun leffa on fyysisenä hyllyssä, niin ei sitä ketään voi sulta sitten pois lähteä ottamaan. Tämän lisäksi usein esimerkiksi 4K:na fyysisessä julkaisussa on parempi kuvan ja äänenlaatu kuin suoratoistopalveluissa, koska suoratoistopalvelu pittivirta ei riitä, aina elokuvat pakkaantuu, voi muuttua pahimmillaan jopa hirveäksi mössöksi. Tätä tapahtuu usein monillakin suoratoistopalveluilla. Oli sulla kotona minkä tahansa valokuitunetti, niin ei se auta, kun suoratoistopalveluihin ei saa vaan saman verran dataa kuin levylle, joten kun leffa on fyysisenä hyllyssä, niin silloin siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänen laatu. Ja totta kai niitä leffoja voi sitten fyysinä ostaa suomikassu.fi-verkkokaupasta. Ja siellä kun käyttää koodia Marvel Podcast yhteen ja isolla kirjoitettuna, niin sieltähän saa sen 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikäs se mukavampaa? Pikku alennus, kun leffat ja sarjat fyysisenä hyllyyn. Sieltä saa sitten ostettua itselleen nätisti vaikka Deadpool ja Wolverine leffan steelbookit, jotka juuri on julkaistu. Ainakin mä toivon, että ne Suomikassussa on. Mä en niitä sieltä itse meinaan löytänyt, kun yritin etsiä. Aivan. Ja siinä se kai sitten alkaakin olla, että hei, kiitos kaikesta hyvästä. Mutta ei missään nimessä Venomista. Niin. Joo. Kittiä ensi kertaa ja varmaan siitä Akastasta sitten uudemman kerran juttelua nimenomaan seuraavaksi. Sitten yksi asia, mistä meillä oli puhetta tuolla meidän Discordin puolellakin, niin Discordissa, MBS Discord. Siellä juteltiin, ensi vuonna tulee
tämä Comic Con Finlandi, tämä Heroes Comic Coni Niin, totta. Helsinkiin toukokuu 9-11. Siellä, tulkaa Kyllä sinne. vaan. Meillä on siellä ainakin meidän Discord-porukkaa tulossa paikan päälle sinne ja ajateltiin jonkunlaista MBS-miittiäkin ehkä siellä järjestää. Morotellaan tuttuja, Mm-hmm. jotka katselee meidän tai kuuntelee meidän höpötyksiä. Voidaan puhua siellä vähän Marvelista ja morjenstella siellä sitten toisiamme. Joten vaikka me nyt ei Marvel-podcastina sinne mennä esiintymään, koska ei ne varmaan halua meitä edes sinne, vaikka kuin yritettäisiin, Niin voi olla. niin tulkaahan perhana vielä sinne. Siellä oli liput Mm. myynnissä jo, ja meikäläinen ainakin ostanut itselleen jo liput koko viikonlopuksi, niin sinne voi tulla, kuulkaas, myöskin kaiken näköistä nörttijuttua sieltä löytyy, ja mukavaa menoa ja meininkiä, joten ei muuta kuin sinne mukaan, ja me koitetaan taas MPSNG varmaan ehkä Tampere-kuplillekin tai Joo. vastaavaa, kun ensi vuonna taas tulee siinä alkuvuodesta todennäköisesti, niin Jos sinnekin sitten. kuulijoilla on toiveita, että missä haluaisi nähdä, jos on jotain tapahtumia, sarjakuvaa, näitä festivaaleja tai koneja tai elokuva-aiheisia. Kirjamessuja. Siis, niin, siis kaikkea tällaista. Jos on joku tämmöinen, jonka tiedätte, että jos te tykkäätte käydä, niin pistäkää viestiä. Että kyllä me ollaan aika avoimia kaikenlaisille tapahtumille ja tällä lailla, että tai toinen vaihtoehto, jos sinulla sattuu olemaan elokuvateatteri, haluat siellä näyttää vaikka uuden Marvel-elokuvan, ja haluat meidät sinne vähän myös sitten vaikka leffan jälkeen juttelemaan, niin hei, ei muuta kuin laittakaa viestiä. Viestiä voi laittaa vaikka Instagramissa meille Marvel Podcast Suomen Instagram-kanavalle, että hei, minulla on Tampereella tai Turussa tai vaikka Helsingissä elokuvateatteri, ja ajateltiin, että sieltä tulee uusi Marvel-leffa tuossa. Ensi vuonna tulee 3 Marvel-leffaa. Haluttaisiin näyttää ne sellattiin, että sieltä pääsee teidän katsojat ja kuulijatkin mukaan, ja sitten voisitte vähän sen jälkeen kertoa mietteitänne tästä kyseisestä leffasta. Joo. Niin sehän tietty kanssa onhan meillä tietenkin ihan Marvel Podcast sähköpostikin tällaista varten. Marvel Podcast Suomi ei kun miukumauku kuin gmail.com tai @gmail.com, että helppo muistaa, niin voi sinne laittaa, jos on jotain yhteistyö kiinnostusta. Kyllä. Että niin myös totta kai edelleen meitä saa sponssata ja vaikea mitä, että raha kelpaa aina. Tai jos Disney haluaa lähettää meidät vaikka johonkin ensi-iltaan Lontooseen katsomaan uutta Marvel Studios-leffaa, niin kyllä me lähdetään mielellään sinne paikan päälle vähän juttelemaan. Tai jos sattuu nyt olemaan yhteystiedot vaikka sitten Kevin Feigeen tai johonkin muuhun, niin vinkatkaa meille, niin me käydään jututtaa vähän. Että ei me olla ronkeleja siinä mielessä ollenkaan. Ei. Että siis. Me voidaan lähteä. Joo. Ja mielellään vielä, jos sponssaatte matkan, niin voi lähteä niin jälkeen. No se nyt ennen kaikkea. Niin. Niin. Joo. Mikä juttu ei. Kuulostaa tosi kivalta mun mielestä. Antakaa raheja ja mahdollisuuksia ja matkoja. Antakaa meille mahdollisuus. Antakaa meille mahdollisuus. Ossille ainakin. Mä en tarvii välttämättä mahdollisuutta. Ossi on parempi ihminen meistä. Antakaa Ossi. Nikellä on lapsi ja se tarvii paljon mahdollisuuksia. Että sen lapset tarvii uudet kengät. Mä oon vanhempi kuin Ossi. Antakaa mahdollisuus. Harmaantuu muuten kokonaan. No se on kyllä totta. Ossi on vielä nuori ja virili. Nuoria virili. Ossi. Sinähän se parhaiten tiedät. Marvel OnlyFans Suomi. Tulossa vuonna 2020X. Okei. Mites siellä sitten on?
Onko siellä propellihatun pyöritys? On, kyllä vaan. Get to Koska the ei ole mitään chopper! muuta, mitä pyörittää enää siellä vaiheessa Hei, meinaan. hei, hei, Ossi, No, anna meidän YouTube-katsojille vähän, Nanna, pyöräytä vähän sitä. Nyt sä heilautit just niin, että tuli pimeämpi, joten nyt ei näy valoja. No nyt, ai siinä pyörii nopeasti. Ai että, siinä se pitää vaan varoa, ettei liian monesti pyörää, kun meinaa lähteä lentoon. lähtee ihan kattokassisena kuule lentoon sieltä. No se pääsee. No. Pitäisi Hei, keksiä vaan sitten, että... nyt yksi juttu. Tehdään toinen tämmöinen extempore-juttu. Ai, Sulla on siellä sarjakuvahylly siellä takana. Ojenna käsi sinne ja nappaa sieltä jotain. Ja katsotaan, mitä löytyy. okei. Okay. Siitä. Se Joo, siinä. tämä näin. Lähtee. Joo, se. Mitä löytyy? Se on X-Men. X-Meniä. Joo, On Hickmania. Ei ole. Tämä Brian Wood ja kuvitus Oliver Coipel ja David Lopez. Tämä on sieltä niin 2013. Tämä on se Marvel Now-aikaa. Niin kuin tuolla näkeekin tuommoinen läikkä. Tämä oli tämmöinen niin, kokonaan naisista muodostunut tiivi hetki aikaa. Oliver Coipelin tosi makeeta, hyvin viehättäviä ihmisiä hän piirtää. Ja tämähän oli se, missä niinku, esimerkiksi niin Jubilee saa vauvansa ja sitten tuolla niinku, siellä näkyy vähän Rogueta ja mitäs kaikkea täällä onkaan. No siellä on niin, Jubilee ja Piku Vaavi. Supersankarit kuin me. Hekin unohtavat joskus käyttää kumia. Ja. Joo, tää oli muistaakseni ihan mielenkiintoinen. Täällä on joku... Mikä tää on? Jubileen ensi esiintyminenkin on tässä mukana. Uncanny X-Men 244 numero. Eli vähän tämmöistä klassisempaakin sarjakuvasta mukana. Se on aina kiva, kun näissä on välillä tuollaisia ekstra lukuja, mitkä vähän muistuttaa, että mitä siellä onkaan joskus tapahtunut. Aika kiva. X-Men. Just näin. Hyvä. Tämä oli mahtavaa. Teppä toisen kerran sama juttu. Ojenna sieltä jotain. Katsotaan, mitä löytyy. Okei, ootas. Ylemmältä hyllyltä. Ylemmältä hyllyltä. Vasemmalla. Ei kun oikea, kummin pääsi susta on oikealle. Toisen suuntaan. Toisen. Se. Ei. Tää. No se. Ota se. Tää on joku paksumpi. Oho, tää onkin itse melkoinen klassikko. Planet Hulk. Tää moderni klassikko. Planeetta Hulk. Tää on tää koko jötkylä. Tässä on siis Incredible Hulk numero 92-105, Planet Hulk Gladiator Guidebook ja materiaalia Amazing Fantasy 15 ja Giant Size Hulkista. Mitäs tää olikaan? Tää on Greg Packin hän kirjoittama tää oli pääasiassa ja klassinen Hulk-tarina, johon muassa Thor Ragnarok haki inspiraatiota, muun muassa Meek ja Korg on täältä peräisin klassiset hahmot ja sieltä vähän niinku tuollaista taidetta, villiä menoa, Hulk siellä gladiaattorina painii. Tää on kyllä hyvin niinku iso tämmönen kunnon epos. Tällainen, jos tykkää sellaisesta niinku, gladiaattorimeininkiä, vähän sellaista niinku miekkakilpi, skifi hommaa, että jos sellainen iskee, niin varmasti tääkin todella hieno sarjakuva, klassinen jo nytten. Ja. Niin täällä on joku, tää on vissiin tää Amadeus John ensiesiintyminen tosta Amazing
Fantasy 15 myös mukana täällä. Ja tietenkin tämähän oli niinku siinä mielessä merkittävä, että aikanaan se alkuperäinen Amazing Fantasy 15 tunnetaan siitä, että hahmo nimeltä Spider-Man esiintyi siinä ensimmäisen kerran. Just meidän Ja kysyä, oli että niin, eikö se näin ollut? joo, kyllä vaan, että senkin takia sitten 2000-luvulla ajateltiin, että se 15 on se maaginen numero, ja toivottiin, että sieltä nousisi samanlainen menestys. No, Amadeus Jota nyt ei ihan voi Spider-Maniin verrata, mutta kyllä hän on jälkeensä jättänyt, ja hyviä tarinoita hänelläkin on kerrottu siis. En aikoihin Sarjakuva nähnyt nimellä... Amadeus Showta kuule. No se on kyllä sääli. Siis hän oli Championsissa, ja sitten samoihin aikaan, kun hänestä tuli tämä Totally Awesome Hulk, joka oli hyvin hauska kirja. Niin. Sen jälkeen kyllä muistan nähneeni. Joo. Missä? Mä muistan sen, että siinä kun hän tavallaan hänen hulkvoimansa vähän hiipuvat, hän haluaa käyttää nimiä Braun. Mutta ei vissi ole sitten vähän aikaa. Se voi myös ihan olla siitä, että mä en Hulkkia ole lukenut ollenkaan. Että niin, ehkä hän Hulk-lehden sivulla seikkailee. Hän oli tosiaan Hulkeissa paljon, ja sitten myös Herkuleksen sai ikinä. Niin. Yksi, niin kuin, mikä mulla on ollut niin kuin tämmöinen päässä, että olisi hauska nähdä MCU:ssa tämmöinen, tämä oli ennen kuin Herkules esiteltiin Thor Love and Thunderissa, mutta kuitenkin onhan se edelleen mahdollista, mutta tämmöinen elokuva, jossa kun me tiedetään, että Hulkista tuli tosi suositussankari Endgamein aikana Marvel-maailmassa, niin kirjoittaisi tämmöisen leffan, jossa, niinku, tai TV-sarjan, jossa Hulk-fani Amadeus Cho tapaa tämmöisen vähän niin kuin epäonnistuneen supersankarin Herkuleksen tai sankarin, joka ei enää niin kuin ihan nykypäivän tasolla. Ja sitten hän yrittäisi niin kouluttaa supersankarifanina Herkuleksesta yhtä hienon ja rakastettavan sankarin kuin hänen suosikkihulkkinsa. Mä luulen, että se voisi olla ihan hauska tarina, koska siinä sitten tavallaan Amadeus John pitäisi oppia, että kaikki sankarit ei ole samanlaisia, ja Herkulekselle myös tämmöinen niin kuin kasvutarina, että pitää vähän nykyaikaistua ja niin tällä lailla. Mutta no, saapa nähdä milloin nähdään seuraavan kerran Herkulesta MCU:ssa ja milloin nähdään Amadeus Cho. Muuten kun muistaakseni hän tulee olemaan siinä Spider-Man-animaatiossa Peter Parkerin luokkakaveri. Että sen verran kuitenkin. Mahdollista. Sehän on se, koska se animaatiosarja tulee. Niin, no joskus oli juttu, että tänä vuonna, mutta ei taida ihan enää ehtiä siihen. Vähän vaikea kyllä uskoa tässä vaiheessa. Mitään virallista ei ole kuitenkaan annettu edes tietoa, niin jep. Epätodennäköistä. Jos se tulee tänä vuonna, niin mä luulen, että siitä tulee sitten ilmoitus tuossa niin, aika pian Agathan loppumisen jälkeen. Että saapa nähdä. Joo. Oliko sulla, Ossi, vielä jotain kivaa kerrottavaa meidän? Mä just menin comicbook.comiin. Tässä on 23 minuuttia sitten. Spider-Man 4, Spider-Man 4 gets a very interesting 2026 release date as movie's director is finally confirmed. Punaisella confirmed. Sekä taas. Okay, Sony Pictures has finally announced Spider-Man 4 release date, eli ja se tulee aivan Avengers Doomsdayn ja Avengers Secret Warsin välissä. Ja meillä on myös ohjaaja, eli päivämäärä on July, eli heinäkuun 26. päivä 2026. Kuulostaa ihan järkevältä. Ilmeisesti Marvel on jonkun nimeämättömän niin leffan poistanut just siltä ajalta niin kuin jonkin aikaa sitten, mutta no. Ja on myös varmistettu, että Destin Daniel Cretton ohjaa elokuvan. Joo, eli tosiaan 2 Avengers-leffan väliin menee. Ja sitten tässä just mainitaan, että on hyvin mahdollista, että tämä tarina sijoittuu siihen, mitä ikinä onkaan jäljellä sen jälkeen, kun Doomia vastaan on taisteltu, mutta se on vaan spekulaatiota.
Eric Sommers ja Chris McKenna kirjoittaa sen, kuten aiemmatkin. Ei ole paljastettu tarinan yksityiskohtia, vaikka näitä huhuja on paljon ollut, että voisi olla team-up Venomin tai Daredevilin tai vaikka Ant-Manin kanssa. Idea on hullu, Holland on juurikään sanonut. Se on erilainen, mitä olemme... se on vähän erilainen kuin mitä me olemme aiemmin tehneet, mutta uskon, että fanit tulevat todella vahvasti vastaamaan siihen. Ja sitten, joo, okei, sellainen. Elikkä, hei, päivämäärä. Tuommoinen viimeinen uutinen saatiin vielä tähän. Tämä on itse asiassa toinen uutinen, jos äkkiseltä katsotaan, niin Thunderbolts-tiimi huhutaan, että niillä on iso rooli Avengers Doomsday elokuvassa. Ja huhu kertoo, että syy sille, miksi Thunderbolts-leffassa on tämä Asterix, johtuu siitä, että tästä muodostuukin New Avengers. Ja se olisi vahvasti mukana sitten Doomsdayssä, kun taas on kovasti kerrottu, että Spider-Man olisi yksi isoimmista hahmoista tässä Doomsday-leffassa. Spider-Man-leffahan alettiin kuvaamaan ilmeisesti ensi kesänä, mutta aiemmin oli juttu, että Doomsdayta aletaan kuvaamaan alkuvuodesta, ja Holland kuvaisi omat roolinsa siinä sitten ensin keväällä ja sitten Spider-Man 4, koska ilmeisesti Doomsdayn kuvaukset starttaa maaliskuussa, ja sitten taas Spider-Man toukokuun puolella ilmeisesti. Siinä olisi se pari kuukautta aikaa kuvata ensin vähän Doomsdayta, sen jälkeen vähän Spider-Mania, ja ilmeisesti sitten taas Hollandi on kiinnitetty myös Nolanin tulevaan leffaan, joten kuvaako hän sen sitten vielä siihen perään, niin kova vuosi Tom Hollandille tulossa siis ilmeisesti ensi vuonna. Jep, mutta näinhän se on, että näyttelijöillä on, siis kun tuuri käy, niin sitten töitä riittää. Ja onhan se aina näyttelijä helpompi lennättää ympäriinsä kuin koko vaikka tuotantoa tai ohjaajaa tai jotain tällaista, niin saapa nähdä. Odotetaan varmasti innolla kuitenkin. Elikkä Spider-Manin sitten parin vuoden päästä, kuten oltiin vähän uumoiltukin, että jos ensi vuonna on puhuttu, siitä, että kesällä kuvaukset, niin joo. Tästä on hyvä varmaan sitten jatkaa eteenpäin. Vai oliko se vielä jotain? Tässä on juttu, missä kerrotaan myös siitä, että Venom The Last Dancein ohjaaja Kelly Marshall paljastaa, että miksi Andy Serkis kästettiin Knullin rooliin. Hän kertoi, että me tiedettiin, että Andy Serkis tulee olemaan Knull Venom 2 tai 2 aikoihin. Hän ohjasi Venom 2 ja Tom, eli Tom Hardy ja sitten Kelly Marshall oli sitä mieltä, että kun he juttelivat Venom 3, että siinä he haluaisivat esitellä Knullin, niin heillä oli idea, koska Andy Serkis ohjasi 2 ja he näki häntä koko ajan, niin he päättivät silloin, että Andy Serkis on vaan paras mahdollinen tähän, ja koska Knull on CGI, motion capture hahmo, ja kuka siihen sitten sopiikaan paremmin kuin Andy Serkis, niin tämän takia he päättivät jo 2 aikoihin, että Knull on se hahmo, jota 3 tullaan näkemään, ja Andy tulee sitten olemaan se, joka häntä esittää, ja
ilmeisesti tämä hahmo oli siis se ensimmäinen, mitä päätettiin jo. Tai niin kuin, että se oli ensimmäinen, mitä suunniteltiin. Hahmon designi tehtiin myös ensimmäisenä tätä leffaa varten. Täällä oli tietysti muutama muukin mielenkiintoinen uutinen, mitä on tullut tässä näin, mutta niistä mä luulen, että me puhutaan seuraavan jakson yhteydessä, koska tämä yksi esimerkiksi viittaa melko vahvasti tuohon Agatha Aola Longiin, ja ettei spoilata siihen liittyviä asioita, niin tuo uutinen me käsitellään ehkä seuraavalla kerralla, mutta nämä oli meidän loppuhöpöttelyt tällä kertaa, ylimääräiset uutiset, niin sanotut breaking news. Kyllä. Hot on the press. Kyllä. Hot tämän ja takia nämä kuunnellaan aina loppuun. Ei koskaan tiedä, että mitä toi pitää sisällään viimeiset. Kyllä väsyttää aika paljon tässä vaiheessa. Olisiko pikkuhiljaa aika mennä. Jos ei petiin, niin ainakin vähän huilailee. Se on meidän, koska mä nukkaan pystyyn tähän. Hetki huilaillaan. Sun ystäväin, me hetki huilaillaan. Ja sen nallen talon sinisen. En muista, miten jatkuu. Okei, mä ajattelin hetki, niin mulla tuli ensimmäisenä mieleen hetki lyö. Viime hetki lyö. Kukaan aikaan tahdon syödä silloin tätä. Kello seisahtumaan tahdon hiljentyvän tien. Näin hyvin on hallussa klassinen suomirokki. Joo, mua väsyttää vähän liian paljon, ei pysty ajattelemaan sanoja biisiin edes. Sen takia me ruvetaan sanottaa omiin biisejä. Nimenomaan. Marvel hetki lyö, Marvel hetki lyö, kukaan ei aio sivuttaa Marvel podcast Suomen juttuja, koska Marvel on parasta. Kyllästynyt siihen on. Voisko Sony vihdoin lopettaa tuon paskan, minkä täällä haisee joka päivä, kun sitä ajattelen. Morbiuksesta ei kukaan tykännyt, paitsi loserit. Mä vähän vitsailin, on ihan ok, jos sun makus on vähän kehnompi. Anyway. Näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa ennen kuin meidän viimeisetkin katsojat lähtee, koska luulen, että kaikki meidän katsojat ja kuulijat rakastavat Morbiusta ja eivät ymmärrä Ossin vihaa, joten ei muuta kuin mitä? Liian hiljaa. Kukaan ei ymmärrä vihaa. Kiitos. Puhut liian hiljaa, niin se mikki alkaa pätkimään. Se ei ymmärrä tuota kuiskausta. No niin, mä nyt nukkumaan. Sulla on aikana herätys. Niin on. Mm-hmm. Mäkin menen huomenna kaverin kesteille. Oho, syömään se herkkuja. Joo. Näet kuule kaverin kaikki herkut ja muut kuule siellä sitten. Sitten on mukava. Breaking news, mulla on kavereita. Ei jokainen voikaan sanoa samaa. No. Älä viitti. Ossi tulee ilkeä väsyneenä näköjään. Vai onko tämä joku Venom-panitus? Sitten tulee vähän tämmöinen niin kuin Venom. Hän on se antisankari. Se voi olla. Mä luulen, että se elokuva on rikkonut. Sillä mä näin, että niinku maailmalla ja elämällä ei ole oikeasti merkitystä, joten miksi mä enää jaksaisin yrittää olla mukava mun kanssa ihmisille? Miksi minä yrittäisin, kun ei Sonikaan yritä? Tiedätkö mitä, Ossi? No. Parasta tässä on se, että me päästään nauttimaan vielä tänä vuonna kerran Sonyn elokuvista. Kun siinä niinku
aika harvinaista herkkua, että tulee niin kuin Mm. 3 saman vuoden aikaa ja 2 Äläpä, melkein back to back. äläpä. Ensi vuonna ei sitten pahemmin ole Olisi kiva se olla. tulossakaan. Että, Ei se on, että vissiin. ei, sun ei ole kertonut Eihän, mitään muuta, no että niin. olisi Siis mitä? tulellaan. Ensi vuonna ei tule yhtään Sonya, tulee 3 Marvel Studios leffaa. Hmm, niin. Siis Ainut milloin on on tietty, viimeksi ollut näin? ainut voi tietty olla niin, että jos se vihdoin saataisiin se Spider-Versen 3. osa, mutta ei taida olla tulellaan. Niin. Huhut kertoo, että menis niin 26 puolella. Jep. Hmm. Siis jos se tulee ensi Jännä. vuonna niiden kaikkien MCU-leffojen lisäksi, niin sitähän se on aika tosi hyvä vuosi. Oho. Ja Mutta se sitten on tulee niin niitä tosi jännää, että TV-sarjoakin. se leffahan piti tulla jo aikaa sitten. Niin pitikin. Mutta sitten ne Niin, huomasivat, että hetkinen, animoinnissa kestääkin hetki. niin. Ei tiedä, Ne mitä ne luuli, että se oikein tapahtuu ajattelee. sekunnin, en mä tiedäkään. Jep. Ja unohti varmaan sen. Sony lupaili omiaan ja Joo, se tekijät voi toiset hyvin selattiin, olla. että ei onnistu. Mm, Nee, en tiedä. mutta joo, Joo. tulevaisuus näyttää ihan hyvältä. Kunhan vaan Ehkä me puhutaan selvitään tästä sarjakuvistakin. vuodesta ja Gravelista. Niin, Voisi sitä sarjakuvat olla on hyviä. tuossa jossain kohtaa Mm. taas. Joo. Nyt on hei hei. Ei voi mitään. Nyt nukkumaan. Öitä. Ossille ja kaikille meidän rakkaille, ihanille katsojille ja kuulijoille. Ei muuta kuin hyvää yötä, huomenta, päivää tai mikä vuorokauden aika nyt onkaan, kun tätä Ja kuuntelet. ruokahalua. Tai